50 years old now, and I have about 35 years professional experience in the graphics industry. I've worked for the top London design agencies for most of my career, doing television and print advertising stuff. I've had... Olen nyt 50-vuotias ja olen 35 vuotta ollut grafiikkateollisuuden palveluksessa ammatillisesti. Olen ollut lontoolaisissa parhaimmissa design-toimistoissa töissä urani aikana hyvin pitkälti TV-alalla, mutta myös printtimainonnan parissa. Yeah, so I've worked on some very prestigious projects for well-known clients like Alfa Romeo, Coca-Cola, Nestle, for corporate identities for TV channels. I worked for a company called Lambinan in the 80s and 90s, which pioneered 3D animation in the British television advertising sector. Olen ollut töissä hyvin paljon erilaisissa yrityksissä, tärkeissä projekteissa, jotka ovat isojen yritysten projekteja, Alfa Romeo, Nestle, Coca-Cola mainitakseni, ja olen myös erilaisten TV-kanavien kaupallisen imagon tai niiden identiteetin luomisessa ollut mukana. The name of the company of 1980? It was Lambinan. Lambinan on 80-90-luvulla ollut yritys, jonka palveluksessa olin, joka oli hyvinkin pioneeri 3D-mainosten suunnittelussa TV:lle. Whilst I was at Lambinan, I was the studio manager for Lambinan. And during the 90s, I was freelance, working for, say, a lot of the major advertising agencies. At the age of 35, I decided to do a degree in digital media, which included filmmaking and 3D animation. Olin Lambinanin palveluksessa näissä suurissa projekteissa. 90-luvulla päätin sitten ryhtyä freelanceriksi ja toimin useissa suurissa mainostoimistoissa. 35-vuotiaana päätin hankkia koulutusta digitaaliselta alalta. Ja tässä koulutuksessa oli nimenomaan digitaalista suunnittelua ja filmin elokuvan tekoa. And as I said, joining the university with already something like a 18-20 year career behind me, I already kind of knew a lot more than some of the tutors even. I scored 90% in my 3D animation courses. And I continued to develop my 3D animation skills with creating my own animations, my own cartoon animations and things like that. I used 3D professionally in the top advertising agencies to do visualizations and taking over from photographic work, which is kind of 3D is now taken over from photographic work for things like pack shots and advertising, animations and things. Yliopistolla, kun aloitin opinnot, minulla oli jo 18-20 vuoden kokemus takanani. Usein tiesin enemmän kuin tuutorini yliopistolla. Ja sain lopputulokseksi 90% tästä tuloksesta 3D-animaatiokurssistani. Ja kehitin 3D-animaatiota, kehitin omaa animaatiokykyäni, myös erilaisia animaatiopiirrettyjä tein. Ja käytin tätä kehittämääni 3D-ammattiosaamista näissä suurimmissa mainostoimistoissa, missä työskentelin. Tein visualisointityötä ja myös sellaista työtä, missä valokuvista muokataan 3D-muotoa. Ja nykypäivänähän 3D on ottanut paljonkin jalansia verrattuna valokuviin, esimerkiksi pakkauskuvissa tai mainosmaailmassa. No siirrytään sitten tähän päivän teemaan. Milloin ja miten tulit mukaan tähän Iron Sky -elokuvaprojektiin? And moving to the theme of today, when and how did you join the Iron Sky film project? Well, obviously I've moved to Finland. That was after getting married and having children. My wife is from Tampere. I saw an advert in a newspaper about these guys that were trying to make a film, and I went and knocked on their door and told them that I knew how to use the software and told them my background in the graphics industry.
So they gave me a place on as a member of the filmmaking team. Minä tietenkin olin muuttanut siinä vaiheessa jo Suomeen, olin naimisissa, minun lapsia ja vaimoni on Tampereelta. Näin Sanomalehdessä mainoksen, jossa oli ihmisiä, jotka olivat tekemässä elokuvaa, ja kirjaimellisesti menin heidän ovelle ja kerroin, että minulla on kokemusta tältä alalta, grafiikan teollisuudesta, ja he antoivat minulle paikan jäsenenä tässä elokuvatiimissä. Vielä varmena, oliko sinulla varsinaisesta elokuvan tekemisestä kokemusta tuossa vaiheessa? I would like to make sure this point. Did you have actual experience of filmmaking at that point yourself? No. I've never made a film before. I felt I had the transferable skills and the professionalism that I'd gained over the last 35 years in the graphics industry. And I think it's very much being able to use the software is the deciding factor on whether you can make a film or not, plus the creative abilities that a person has. Ei elokuvan tekemisestä kokemusta tätä ennen, mutta minulla oli sellaisia kykyjä ja ammatillista osaamista, jotka voidaan siirtää. 35 vuotta graafisella alalla nämä kyvyt voidaan siirtää. Ja ennen kaikkea minä pystyin käyttämään ohjelmistoa, ja minun mielestäni tämä on se päättävä seikka tässä kokonaisuudessa. Sen lisäksi tietenkin elokuvan teossa pitää olla kyky olla luova. Minkälainen tämä projekti oli? Oliko se, tai kysytään näin, että kuinka ammattimainen tämä Aidoskaa-projekti oli? What was the project like? Or say, how professional was the Iron Sky project? It wasn't at all professional. It was just a bunch of amateurs that had gotten their friends together with this idea of making a film. I think it's a notorious fact that that was the case. That's how they have been portraying themselves in their own video diaries. It's how they portrayed themselves in the making of videos for Iron Sky. It's how they've portrayed themselves in the media and in the news. They seem to be proud of the fact that they are a bunch of amateurs and they've managed to make a film. Ei ollenkaan ammattimaisesti. Tässä oli kyse vaan ryhmästä kavereita, ystäviä, joilla oli ajatuksena tehdä elokuva yhdessä. Ja tämä oli myös ihan julkisesti näin, koska he omissa videopäiväkirjoissaan ja muuallakin toivat esiin tämän saman seikan myös näissä making of videopätkissä ja mediassa ja uutisissa he toivat tämän asian esiin. Ja he näyttävät olla ylpeitä siitä, että he ovat vain amatöörijoukko, joka tekee elokuvaa. This did come as a surprise for me. I'm used to working with professionals and in London. And when I joined this company, I was under the impression that it was actually a professional company, but I could see within the first week or so of joining that there was just utter chaos. There was nothing organized. There was no management system until myself and Risto Pukko kind of tried to introduce one. Samuli Torsinen and Timo Voronsola apparently went off to Frankfurt pretty much as soon as I joined. I didn't see them again until they returned back in the spring of 2011. They'd gone off to Australia, or there was possibly they turned up once in the office in between Frankfurt and Australia. But tämä oli minulle yllätys. Tämä kuvittelin, koska olin aina ollut Lontoossakin ammattilaisten kanssa tekemisissä. Kun tulin mukaan, niin kuvittelin, että kyse oli ammattimaisesta yrityksestä, mutta olisikohan ensimmäisen viikon jälkeen, kun huomasin, että kysehän oli ihan kaoottisesta, ei-organisoidusta toiminnasta, jossa ei ollut johtamisjärjestelmää. Siihen kanssa, kunnes minä ja Risto Puukko yritimme tällaisen johtamisjärjestelmän sinne saada. Samuel Torsman ja Timo Voresola lähtivät melko pian Frankfurtiin sen jälkeen, kun minä olin tullut. Eivätkä oikeastaan palanneet, kun vasta sitten siinä keväällä 2011 he taisivat kerran käydä toimistossa Frankfurtin ja Australian matkansa välissä. No tähän liittyen ehkä tässä olisi hyvä hetki. Meillä on videoaineistoa. Voikohan pyytäisiin kuultavaa näyttämään näistä taustoista ihan vähän pätkää, niin saadaan käsitystä. Now, I think it's a good moment to see a video. If you could please show us a video to us to get an idea of the background. Et
täällä on näitä How It All Started ja Behind Scenes. Tämä on How It All Started videosta ilmeisesti. Is this from How It All Started video? This is from how. So this is an actual video that goes together with the DVD of the director's cut. These are the extras. How it was made. Yeah. Tämä on oikea video kanssa DVD:lläkin, jossa on kyseessä director's cut. Eli nämä ovat ne ekstrat, mitkä löytyvät tuolta varsinaiselta. So I'll just, if I can just play a few minutes of it, just and you'll get the idea. Tästä saatte kuvan, kun muutama minuutti katsotaan tätä filmiä. Nämähän on niinku edellisestä elokuvasta, Torssosen edellisestä elokuvasta noin pätkä. Anteeksi, sitä edellisestä, ei edellistä, vaan sitä edellistä. Before the previous film. Can we just listen to this bit? And I just want to draw everyone's attention to that. This appears to be the criteria that they required in a film director, that he had a loud voice. Nothing to do with academic qualifications or being in film school or anything. He had a loud voice, and that was the qualification. That's basically how he's become a director today. Haluaisin vaan kiittää teidän huomioon tähän kohtaan. Tässä ilmeisesti juuri oli se kriteeri, joka ainoa vaatimus olikin elokuvan ohjaajalle, että hänellä on kuuluva ääni. Ei mitään akateemista taustaa, pätevyyttä, koulutusta elokuva-alalta, vaan nimenomaan, että hänellä on kuuluva ääni, ja näin hänestä tuli ilmeisesti ohjaaja tätä myötä. No tähän yleiseen työn järjestelyyn liittyen siellä on ehkä toinen video, jossa making of video, jossa tätä työn kulkua siellä kuvailla. Voitko hieman ehkä siitä pienen otoksen esittää? And I think you have a second video as well as for how the work was organized. You have the making of film. If you could show a clip of that to show the workflow, please. So is this the behind the scenes video where somebody is explaining about the office? Exactly what we just viewed before. Joo, kyseessä tämä taustavideo, jossa Samuli kertoo ja selittää asioita. So this is about 5 minutes long, if we can afford you that time to watch this. Tämä on 5 minuuttia pitkä, jos meillä vaan on aikaa katsoa tämä kokonaisuudessaan. Actually, can I just want to emphasize what he's saying there. It's about 40 degrees plus. Now, if you can imagine, if we were in this room now and it was 40 degrees plus, would we still be here? Haluan vielä pysäyttää tähän, korostaa, että hän sanoi tuossa ääneen, että tuossa huoneessa on yli 40 astetta lämmintä. Ja halusin vain ajatella, että miten mekin suhtautuisimme, jos tässä huoneessa olisi 40 astetta. Haluaisimme edes olla tällaisessa huoneessa, missä on näin lämmin. So you just back here a second. This is Kelly Myers working on one of the shots that he did for himself. So. Näkyy Kelly Myers tässä kuvassa, hän tekee eräästä kohtausta. Enjoy making
which is to quite cost efficient visual effects. Our cooperation is very crucial in this production, actually. I would say that no other company would ever produce these visual effects at this pace and so cost efficient. We have here two teams, basically. One is the composers, led by he's preparing the shots, removing the green color, and of course, remove the wires and adding the CGI extensions. He's responsible for combining all the elements to one shot. We have quite an international team. We have people working on this film from all around the world. We have guys from Australia, UK, France, and from USA as well. Our lightweight team leader, Kelly Myers, came from all the way from Canada, and where he was working on Battlestar Galactica a few years ago. I thought it was wonderful to get somebody on board who has actually been working on space battles. So I'm not alone, thank God. Many of you have been wondering, what software do we use? We use two 3D softwares. We use Autodesk Maya, and then we use Mutex Lightwave 3. For composting, we use Nuke. It's a program from Foundry. We, of course, we use Adobe's Creative Suite in many places. And the reason why there is so hot is because we are rendering all the time. Actually, if the computers are not rendering, then we have failed somewhere. And we have roughly about 40 computers here, and this time we don't have the luxury of using 7 years to render stuff like in Starlink. So now, big thanks. Now, when Samuli Torssonen, Samuli Torssonen on tässä nyt esiintynyt tässä videolla, voitko lyhyesti kertoa hänen rooliaan tässä VFX-tiimin johtamisessa tai ylipäänsä tässä työnkulussa? On the video we saw Samuli Torssonen. Could you please briefly explain what was his role in the VFX team or leading that team? What was his role? Well, he calls himself the VFX producer. I don't believe that he had much in the way of actually hands-on doing the visual effects. In his earlier diaries, he comments how he doesn't do modeling, and modeling is the first thing that you do if you're going to do visual effects work. So I can't see how he can get very far without being a modeler. I don't remember too much about what he did, because he was always hidden away in his room on his own, which was maybe 20 meters away from where myself and where Risto was sitting. He seemed much more involved in doing the IT work, the getting the computers to work and things like that. I think he felt out of his depth, and I think he felt slightly embarrassed that he had all these professionals working that were considerably more talented than he was, and so he kind of just hid himself away. But he certainly didn't, I rarely spoke to him about any visual effects work. He wasn't worth talking to. You'd get more information from a Labrador, I think. Risto, on the other hand, was a much more advanced special effects guy, and same with Kelly Myers. So we kind of liaised with ourselves to create a kind of pipeline to get things working. Hän kutsui itseään erikoisvisuaalisten tehosteiden tuottajaksi, mutta mielestäni hänellä ei ollut tällaista konkreettista, käytännönläheistä kosketusta visuaalisiin tehosteisiin. Hän aikaisemmissa päiväkirjavideoissaan tai merkinnöissään sanoi, että hänellä ei ollut esimerkiksi modelingissa, eli mallintamisesta kokemusta. Ja mallintaminen on ihan ensimmäinen asia, mitä tehdään visuaalisissa tehosteissa, joten uskon, että hän ei oikein tästä saa oikein päässyt pitkälle tässä asiassa. Ja en oikeastaan muista häntä niin paljon edes nähneeni käytännössä, koska hän yleensä oli yksin omassa huoneessaan, noin parikymmentä metriä siitä, missä minä ja Risto istuimme. Hän käytti aikaansa paljon IT-asioiden parissa, eli hän varmisti, että tietokoneet toimivat, ja oikeastaan voisin sanoa, että hän oli ehkä hieman häpeissään siitä, että hänellä oli näin paljon ammatti-ihmisiä, jotka olivat paljon
lahjakkaampia kuin hän itse oli, ja siksi hän pysyi piilossa huoneessaan. Ja muutenkaan mielestäni hänellä ei ollut tällaista erityisroolia ja tietämystä visuaalisista tehosteista. Labradorin noutajakin saattaisi tietää enemmän kuin hän. Mutta sitä vastoin Risto oli hyvinkin pitkällä näissä asioissa, eli visuaalisissa tehosteissa, samoin Kelly Myers, joten me yhteisesti sitten teimme tällaisia suunnitelmia näin asioiden suhteen. Joo, palataan vielä näihin tiimin jäseniin. Kysyn seuraavaksi, oliko sinulla työsopimus yhtiön energiaan tai muuhun? Look back to three members in a short while, but did you have a independent contract yourself with Energia company or any other company? Well, I'd worked for the first 6 months basically unemployed, as an unemployed person. I didn't get a work contract until the 5th of May, I believe. Ensimmäistä puoli vuotta olin töissä työttömänä henkilönä. Sain tuon työsopimuksen muistaakseni vasta 5. toukokuuta. I was on a language course at the time, and before I joined the team, and Somerley felt that he could somehow use a loophole in employment law to hire me whilst I would still get benefits from Keller for the first 3 months of me working there. His argument was that he didn't know too much about me, and it was very expensive to have these computers running and stuff. Ja muistelen, että olin siinä vaiheessa kielikurssilla juuri ennen kuin tulin tähän tiimiin mukaan. Ja Samuli sitten ajatteli tai sanoikin, että hän käyttää tällaista porsaan reikää, mikä on olemassa lainsäädännössä, jossa voisin 3 ensimmäisen kuukauden osalta olla töissä, mutta saisin samanaikaisesti kuitenkin Kelalta korvauksia. Ja näin hän sen sitten sanoi, että hän ei ikään siinä vaiheessa ehkä vielä tuntenut minua hyvin, mutta hän sanoi, että nämä tietokoneet ovat hyvin kalliita. I kind of agreed to it because I'm looking at their, when I'd applied for the job, they were making themselves out to be a professional company and they were looking for high-end film experts. And because I hadn't actually worked on a film, I kind of felt that I couldn't claim to be a high-end film expert whilst joining them. But after I realised that they were just a bunch of amateurs, there was no way they could provide any training or do anything. I knew far more than they did, and it was just, I felt really kind of stuck. I'd agreed to, the film was interesting, it was an interesting project to be part of, and I felt that maybe in the long run I could get something out of it. But ja tuossa vaiheessa sitten melkein sitten suostuin tähän asiaan, ja kun olin nähnyt tämän työpaikkailmoituksen ja olin hakenut työpaikkaa, niin siinä haettiin tällaista korkean tason elokuvatekijän paikkaa, ja minullahan ei ollut työkokemusta itselläni elokuvista, enkä voin väittää olevan tällainen korkean tason elokuva-asiantuntija itse. Mutta sitten kun itse huomasin käytännössä, että he ovat itse amatööriä, tiesin, että ei sieltä mitään koulutusta tule, ja näin, että itse tiesin paljon enemmän kuin he, olin vähän jumissa tässä tilanteessa, ja sinänsä elokuva itse ja koko projekti oli mielenkiintoista, joten ajattelin, että saisin sitten pitkän aikavälillä tästä jotain itsekin irti. But what really upset me was after the 3 months was up, and I clearly proved my expertise in being able to do what I was doing. I had already started to instruct some of the other junior modelers on how to do things properly, along with Risto. They were in Frankfurt, or I think they might have been in Australia by this time. So Samuli had just given the instructions to the receptionist in the office to give me another extra 3 months of this tour, this kind of fake work practice thing. So again, they wouldn't have to pay me for another 3 months. Ja minua oikeastaan eniten järkytti sitten se, että kun 3 kuukautta oli kulunut ja olin pystynyt sen aikana osoittamaan ammatillisen osaamiseni ja olin myös opastanut nuorempia mallintajia yhdessä Riston kanssa, niin he taisivat olla
Frankfurtista taikka Australiasta siinä vaiheessa, ja Samuli oli jättänyt ohjeet toimistoon vastaanottotyöntekijälle, että annetaan minulle lisää 3 kuukautta tätä lainausmerkeistä olevaa väärää työharjoittelua. Eli että he eivät maksaisi minulle vielä tähän seuraavaan 3 kuukauteen mitään. Oliko näissä työharjoittelusopimuksissa, jos sellaisia teit, niin mitään tekijänoikeutta koskevia kohtia tai lausekkeita? As for these work experimenting, work training sessions, did you do any contracts, written contracts as for that? And if you did, were there any clauses or any points referring to copyrights? No, there was nothing like that. Ei, mitään tällaista ei ollut. No sitten täällä on liitteenä 7 tällaisia työsopimuksia. Näytän tässä kuultavalle. Evidence number 7, we have, or exhibit 7, work contracts. I will show these to the witness. Kysymyksessä vastaajatodiste 7 vai? Kyllä joo, vastaajan toimittanut nämä todiste 7. The defendants, exhibit 7 by the defendants. Kysyin ensin, että kuka nämä lomakkeet on laatinut? First of all, who has drafted these forms? I don't really know who drafted them. En itse tiedä, kuka nämä on laatinut. No mitä sinun käsityksesi mukaan, mitä olet sopinut tekijänoikeuksista näissä työsopimuksissa? What is your understanding? What did you agree about copyrights in these work agreements or contracts? Well, I was quite surprised on how weak the contract was. It didn't seem to it seemed to allow me to keep control of a lot of my own work. It did allow you. It did allow me to keep control of my own work. This seemed to be in line with the circumstances of the film, which was there was a lot of crowdsourcing going on. There was a website called Rekamovie. Olin itse asiassa aika yllättynyt, kuinka heikkoja nämä työsopimukset olivat, mutta niissä oli paljonkin minulle päätäntävaltaa omasta työstäni, eli pystyin sitä kontrolloimaan. Ja tämä oli varsin linjassa oikeastaan tämän koko elokuvan tekemisen kanssa. Heillä oli paljon joukkorahoitusta, oli olemassa tämä Rekamovie-niminen verkkosivusto. Yeah, the idea of this Rekamovie was it was a kind of a web platform where anyone from around the world who had an interest in films, regardless of their experience, could find like-minded people to collaborate with in order to just make a film because of this kind of digital revolution that was happening, the buzzword being convergence. Ja tämä Rekamovie oli tällainen nettipohjainen alusta, johon missä tahansa päin maailmaa pystyi ottamaan yhteyttä ja löytää sitten mikä tahansa tausta itsellä olikin, niin samaa ajattelevia ihmisiä, elokuvista kiinnostuneita ihmisiä ja osallistua elokuvan rahoitukseen. Ja tässä oli kyse digitaalisesta vallankumouksesta ja konvergenssi, tämän lähentyminen oli päivän sana. Yeah, so the idea being that if you've got the software and you've got the computer and you've got a bit of will, you can get together and make a film. And I think that the Energia guys, they did that with their Star Wreck film. It was basically made in their mother's basement, Samuli's mother's basement, using off-the-shelf software, and they uploaded it to YouTube. So I think they may have started Iron Sky with that idea as well, and it was only when Tero maybe introduced himself to them that they thought that they could have a bit more of a wider distribution plan. But the whole thing was, who's got an idea? Put forward your idea, let's make a film. Tässä ajatuksena oli, että jos vain olemassa oleva ohjelmisto ja sitten on tietokoneet ja vähän tahtoa, niin siitä pystyy keräämään porukan, joka tekee elokuvan. Ja Energialla varmaan Star Trek-elokuvan suhteen olikin tällainen tausta. Samulin äidin kellarista lähdettiin ja oli ihan valmis softa, joka pystyttiin ostamaan sellaisenaan ja sitten tuo tuote ladattiin YouTubeen. Ja varmaan Iron Skyn alussa oli myös samankaltainen ajatus kyseessä,
Mutta sitten kun Tero tuli mukaan tähän asiaan, niin sitten tuli muillekin ajatus siitä, että jakelu voisi ollakin sitten laajempi mittaista tässä tapauksessa. Mutta lähtökohta oli se, että meillä on tässä ajatus ja tehdään siitä elokuva. Yes, so on this platform they were even asking people to provide them with 3D models from this Recomovie platform, and so when I looked at my contracts, we get back to those. I could see myself that basically the kind of the ethos of this Recomovie platform was kind of there in the contracts. What I could see was 4 user rights, which would allow them to use the work that we were doing in order to make the film. But I couldn't see any future use rights. I couldn't see any adaptation rights, a moral rights waiver. I knew that we were talking about one film by the context of the way that the rights were described. They were described for promote, market, publish, distribute the film. Those were the rights specifically mentioned, so in my mind those were the rights that they were specifically asking for. Sinänsä tämä alusta, johon viitattiin, niin siellä jopa pyydettiin yleisöltä 3D-mallinnosta tässä Recomovie-alustalla. Ja sitten kun katson näitä sopimuksia, palataan näihin, niin minäkin näen, että tässä on sama eetos takana kuin Recomoviessakin, eli että tässä on tämä alusta, joka tavallaan viittasi myös näihin sopimuksiin. Ja siinä on käyttöoikeuksia, eli että tätä voidaan käyttää tässä tätä työtä tähän elokuvaan, mutta siellä ei ole oikeuksia sen tulevaan käyttöön, eikä mukauttamiseen, eikä tällaisiin moraalisiin oikeuksiin, mitä työllä voi olla. Ymmärsin tästä kontekstista, että kyse on ainoastaan yhdestä elokuvasta ja siihen liittyvistä oikeuksista. Ja oikeuksista, jotka kattavat tämän elokuvan promotoinnin, sen markkinoinnin, sen jakelun ja sen julkistamisen. Ja nämä olivat nimenomaiset ne oikeudet, joita siinä pyydettiin. Yeah, on the front page of the contract it mentions Iron Sky. There's even talk of if the film production is interrupted or terminated. So there wasn't even a guarantee that we could create the film. Tässä ihan ensimmäisessä sivullakin sanotaan selkeästi Iron Sky. Ja tässä on vielä tällainen ajatus ja kohta siitä, että jos tämä elokuvan teko keskeytyy tai päättyy, eli ei ole mitään takuita myöskään siitä, että elokuva tullaan koskaan viemään loppuun. I think that's my, okay. Well, in terms of distribution, we were making a film, and we did know that Blind Spot Pictures were involved, and possibly I think there was a German collaboration or an Australian collaboration as well, because they'd gone to Australia to do stuff. So there was enough there for them to use the work in order to get their film. But there didn't seem to me to be any more than that. And I felt that was good for me, because they weren't paying me particularly very well. And I thought that on the off chance that the film did become successful, they would obviously need my know-how and my expertise again if they were going to do anything else, make video games, make sequels, TV shows, prequels. So I kind of felt safe with this contract that I could have a career here in Finland, which was obviously really important to me. Ja tästä jakelusta tiesin kyllä, että koska se elokuvasta, siinä on jakelu ja Blind Spot Pictures oli mukana, ja olikohan sitten saksalainen, ainakin australialainen yhteistyötaho, koska he kävivät Australiassa. Ja tämä kaikki oikeastaan riitti minulle siihen, että näin, että näitä oikeuksia tai työtä niin voi käyttää niin, että se elokuva saadaan tehtyä. Ja se oli siinä vaiheessa tavallaan se asia, joka minulle riitti, että sinänsä maksaneet minulle kyllä paljon tästä työstä. Mutta tätä kautta sitten pystyin ymmärtämään, että tämä voidaan tavallaan tehdä näin, tämä elokuva. Ja että jos sitten he tekisivät jotakin muuta, he tarvitsisivat minun asiantuntijuutta, minun osaamista, jos tekisivät joskus vaikka videopeliä, TV-sarjaa tai jatko-osia. Ja tämä oli minusta sellainen turvaverkko, joka riitti minulle siinä vaiheessa, joka takaisi minulle uran Suomessa. Ja tämä seikka oli minulle hyvin tärkeä. No oliko näihin sopimuksiin liittyen ikinä mitään keskustelua työnantajasi ja sinun välillä tai ylipäätään? Did you ever have any discussions between you and your employer concerning these contracts?
I questioned Samuli briefly just to make sure that I could keep the work for my portfolio, and he said yes. Lyhyesti kysyin Samuelilta, että pystynkö pitämään tämän työni omassa portfoliossa, ja hän sanoi, että kyllä. No, lyhyesti vielä näihin työoloihin. Tuossa videolla kävi ilmi, että siellä oli varsin kuuma. Minkälaisia työaikoja siellä noudatettiin? Furthermore, about the work conditions. The video showed that it was very hot in the room, but what were the working hours that were respected? No, the worst. Well, Kelly had it the worst. They really, really abused him. For myself, when. Puheenjohtaja, mitä tää liittyy tähän asiaan ja todistusteemoihin? Mä ajattelin vaan niinku aikataulussa kysymystä, että meidänkin puolelle kerittäisi jotain. Tää liittyy tähän sovitteluvaatimukseen, palkka ja työolot ja työehto. Työsopimuksen ehtojen noudattaminen, niitä on rikottu. Sehän on työnantaja. Kultava voi vastata tähän kysymykseen, mutta kiinnittäisin Kultavan huomiota, että meillä on rajallisesti aikaa, niin yrittäkää vastata aika tiiviisti ja lyhyesti. Okay, they work, we had to work over hours, weekends, no time off. It was, you know, it was advertised. Somebody Torsonen is proud of that fact. He has one of his video diaries where he talks about how we worked 14 hours plus with no time off in order to get the film done. We had a premiere, the Berlin film premiere was our deadline, and we had to get the film done. By the end of October, November, everyone else had left, and it was just me left to try and crash to finish off building the Gotterdammerung, and to crush it, and to do all the animations and the riggings for that over Christmas. Meillä oli pakko tehdä ylitöitä, siis myös viikonloppuisin ei ollut minkäänlaista vapaa-aikaa. Ja Samuli Torsonen oli itse asiassa ylpeä tästä asiasta. Hän kertoi kyynärässä videopäiväkirjassa, että teemme koko ajan yli 14-tuntisia päiviä ilman mitään suurempia vapaa-aikoja. Ja meidän piti tehdä tämä elokuva, koska meidän päivämäärä, johon se piti olla valmis, oli Berliinin elokuvajuhlien ensi ilta. Ja muistan sitten lokakuussa, marraskuussa sen loppupuolella, minä olen oikeastaan ainoa ihminen, joka oli vielä jäljellä. Ja minun piti tehdä tuo Gotterdammerungin loppuvieti, sen sitten törmääminen ja kaikki siihen liittyvä animaatio ja riggaus itse, mitä tein sen joulun aikana. Vielä tähän korvaukseen. Maksettiinko näistä ylityötunneista ja oliko tämä korvaus mielestäsi normaali tai kohtuullinen? Puheenjohtaja, tässä todisteluteemassa ei ole sovittelua. Tässä ei ole. Se on meidän väite tässä asiassa. Ei teema ole mikään. Mä häntä kuullaan. Kultava voi vastata tähän kysymykseen. Mennään nyt eteenpäin. Meillä on reaalisesti aikaa. Mutta jolla tämmöisiin teemoihin tarvitsee täällä puuttua. Sehän on meillä väitteenä se, että työehtoja on rikottu, ei ole maksettu korvausta. Tämä liittyy siihen. Did you get any pay for the extra hours you made, and do you think the pay you were getting was a reasonable or normal compensation? Well, no way. I think at the height they were paying me 1,800 euros a month, and I would normally earn that in a week working in London. There was no timesheets. No one was keeping a track of people's work and what they were doing. There was nothing. You couldn't write down your hours and give it to anyone for them to check anything. So you'd forget yourself that you'd worked however many hours. You just know that you were still there at 10 o'clock at night when you should be at home. Sometimes we'd miss the bus home. Ei ollut, siis muistaakseni korkeimmillaan sain 1800 euroa kuukaudessa, ja se on saman verran kuin olisin Lontoossa tai tienasin Lontoossa yhden viikon aikana. Mitään aikakirjauksia ei ollut, eli mitään ajan seurantaa ei ollut mitään paperia, mihin kirjataan tunteja ja antaa tuo jollekin eteenpäin. Ja sitten itsekin unohti, kuinka pitkään oli ollut töissä, sen huomasin, kun oli 10 illan töissä eikä kotona, ja joskus oli myöhästy vielä busseista. Okei, siirrytään näihin työtehtäviin. Kysyn. Mitkä oli sinun tehtäväsi siellä energialla ja mitä teit tässä projektissa? As I moved to your work tasks, so what were your work tasks at Energia and what did you actually do? What were your tasks and what
ones you did? Well, I created a vast amount of the visual effects work, ships, scenes, animations, in order to tell the story of Iron Sky. Minä tein hyvin paljon visuaalisia tehosteita, jotka liittyvät aluksiin, näihin tahoihin ja tähän ylipäätänsä animaatioon, joka kertoi Iron Skyin tarinan. Kuinka olennainen osa tätä elokuvaa nämä visuaaliset efektit, mitä olit tekemässä, ovat? And how essential part of the film were these visual effects that you did? Well, they were. Well, the film was supposed to be a visual effects film, as you saw in the commentaries, the making of. Anything further than 5 meters away or 10 meters away was going to be visual effects. This was supposed to be Nazis on the moon creating an invasion force to invade the Earth again and to have lots of space battles. So it's almost a rhetorical question. This was a massive amount of visual effects work that needed to be done, and these guys as amateurs were way out of their depth, and they were lucky to have us professionals to come in and rescue the film for them. Itse asiassa tämä koko elokuvahan on tällainen visuaalisten tehosteiden elokuva. Ja tuossa videossakin, joka katsottiin, niin siellä sanottiin kommenttina tässä making of videossa, että kaikki mitä oli 5 tai 10 metriä suuren etäisyydeltään isompaa, niin se tultiin tekemään visuaalisten tehosteiden kautta. Ja tuo juonihan on se, että natsit ovat kuussa keräämässä joukkoa ja tekevät sitten, haluavat vallata maapallon takaisin itselleen. Ja tässä on hyvin paljon avaruustaisteluita muun muassa. Eli melkein tuo kysymys oli retorinen kysymys. Eli tämä oli hyvin pitkälle kokonaisvaltaisesti työtä, joka liittyi visuaalisiin tehosteisiin. Ja kuten sanottua, he olivat amatöörejä ja olivat oikeastaan onnekkaita, että me ammattilaiset pystyimme tulemaan mukaan ja pelastamaan elokuvan. No palataan vielä näihin työtehtäviin. Kysyn tässä kohtaa, oliko siellä energialla tai ylipäätään joku henkilö, joka, niin kuin täällä on väitetty, hyvin yksityiskohtaisesti neuvoi, opasti, näytti, antoi valmiita kuvia siihen, mitä te teette? Furthermore, about your work tasks, was there anyone at Energia, any person there, it has been claimed here that there was someone who gave you detailed instructions and guidelines and shoots of photo instructions, was there any of that? No, most of the stuff was based on a verbal brief, and Yussi had compiled lots of images from the internet based on modern space technology, things like the shuttle, the Canada arm, modern weaponry that the Navy was developing. Ei, tämä oli hyvin pitkälle suullisesti kokouksessa annettua tietoa. Jussilla oli paljon kyllä kuvia, jotka hän oli internetistä kerännyt yhteen. Siellä oli avaruussukkula, moderni avaruusteknologia, eli sukkuloista, erilaisista aseista, erilaisista laivaston kehittämistä aseista kuvia. There was some concept work. I think they'd even put the concept work on the Wrecker movie site to try and encourage the fans to make the models. See, that wasn't going to happen. Ja sitten tuosta konseptityöstä, muistaakseni siellä Wrecker movie -alustalla oli jopa kehotus siihen, että nämä fanit alkaisivat mallintamaan, mutta näinhän ei tapahtunut. But it's very easy for me to just take a glance at the concepts and then draw my own concepts, work out my own blocking and animation work. The main thing about Yussi's concept work is it doesn't show how the things move. It doesn't show how the craft move. It doesn't show how let's say the George W. Bush gun, it doesn't show that folded up inside, what that looks like. All of those things had to be designed and worked out by myself. Ja teki minulle helppoa sitten vain katsoa tuon konseptin perusteella ihan ymmärtää itse, miten itse tulen sen blogin animoimaan ihan pelkästään katsomalla. Ja oikeastaan näissä Jussin konsepteissa, näissä töissä ei näkynyt ollenkaan, miten tuo liike tulee tapahtumaan, miten grafiikka tulee liikkumaan, esimerkiksi George W. Bush-aseen osalta ja muilta, joten minä itse oikeastaan suunnittelin tuon puolen kokonaan.
Jos. Tässä vaiheessa 10 minuuttia asiana Eskola, sen jälkeen otetaan tauko ja sen jälkeen varmaan kysymysvuoro siirtyy sitten varatumari Vuorenmaalle ja sitten saatte vielä puoli ja toisen sitten jatkaa kyselyä. Just päästiin asiaan, mutta okei. Okay. Niin. Kysyn näistä Jussi Lehtiniemen kuvista. Can I ask about the photos by Jussi Lehtiniemen? Laitan nyt tänne, kun tästä saa tuon kuvan. Täällä on paljon aineistoa. There's a lot of material here. Näytetään, tässä on... Mikä todiste on nyt tuolla esitetty? Tämä on vastaajan toimittamaa, numero 15. Tässä on 190 sivua tällaisia kuvia. 190 pages of these photos or pictures here. Tässä lukee Machine Room 1. Oletko nähnyt tämmöisiä kuvia, kun olet tehnyt töitä? Have you seen such photos and pictures when you were working? I've seen a couple of pictures on in a kind of a magazine, I think. I think I saw that one. It was Wired magazine, they were talking about it. But this wasn't, I think Jussi's made, or somebody's made, or Erko has made a kind of a model like that, and then Jussi's done a paint over. What Jussi would do was he had a whole modeling team available to him. He would get us to make the models, and then he would make his concept art, reverse engineer his concept art based on the models that we were making. Olen nähnyt pari kuvaa lehdestä, olikohan se Wide-nimisestä lehdestä, mutta Jussi ja olikohan se itse asiassa Erko, joka ensin teki mallin ja Jussi sitten vain siihen maalasi päälle. Hänellähän oli koko mallinnustiimi siinä hänen saatavillaan ja hän pyysi meiltä mallia ja hän itse asiassa laati sen konseptin tavallaan takaperin sen mallin perusteella. Siis voitko selittää tuon takaperin? Oliko siis malli jo jonkun toisen tekemä ja Lehtiniemi teki sitten siitä oman kuvansa, ymmärsinkö oikein? So I understand you correctly about the reverse engineering, that the model existed already and Lehtiniemi made his own concept based on the existing model. Yes, that's basically how he worked. Kyllä, perästä juuri näin. No, otetaan tästä tämä kuva. That's one of the worst examples. That was finished in, he did that in December 2011 after we'd built the model. And I didn't understand why he did that. Oikeastaan pahin esimerkki, hän teki tämä ja siis vei loppuun tätä, finalisoi joulukuussa 2011 sen jälkeen, kun me olimme tehneet jo mallin, enkä ymmärrä, miksi hän näin toimi. Jos puhutaan tästä kuvasta, niin mikä tässä on Jussi Lehtiniemen tekemään? Talk about this particular photo here. What was actually done by Jussi Lehtiniemi? Tässä kuvassa. Well, he was kind of doing it by himself. I don't really know what he was up to. He had access to the models that we were creating. And he was just, every time we'd finish off a section, he would then take it and add it to his kind of artwork that he was creating himself. And I think he did it just to show off to his concept artist friends. He wasn't really interested in the film, for instance. He was more interested in being famous as a concept artist. Itse asiassa en ole tarkkaa tietoa siitä, mitä hän teki, mutta aina kun meillä oli malli valmiina, minkä me olimme luoneet, hän otti siitä tuon yhden osan ja sitten lisäsi sen hänen omaan konseptitaiteeseensa. Hän mielestäni halusi vähän näyttää hänen konseptitaideystävilleen näitä asioita, eikä suinkaan ollut niin kiinnostunut itse elokuvasta, vaan halusi, että hänestä tulee kuuluisa konseptitaiteilija. These are all 3D models. I think Erko Huttumäki made these. Ne ovat 3D-malleja, kaikki varmaan Erkka Huttumäki on näiden takana. Hän teki nämä. Jos näitä kuvia katsoo, nämä ilmeisesti liittyy tähän Götterdammerungiin. Onko nämä ollut sinulla esikuvina tai malleina, kun olet tehnyt omaa työtäsi? As you have seen the photos, I think they are from Götterdammerung. Have you used these as your pre-model or as your concept? Do you do your own work? The story behind the Götterdammerung was that Jussi couldn't design it. It was too complex and we were running out of time. So we had an executive meeting and decided that I would take over the project and just build the Götterdammerung myself. Tähän liittyy tarina tähän Götterdammerungiin. Jussi ei pystynyt tekemään tuota suunnittelutyötä designia, koska se oli liian monimutkainen ja aika oli käymässä vähin. Joten meillä on tällainen päättävä kokous, jossa päätettiin, että minä otan tuon projektin itselleni haltuun. Yeah, so we, I mean,
So I was assigned a team of modelers. Let me see if I can find it myself. Ja minulle nimettiin mallintajatiimi. So can we have the TV takaisin tuonne ruudulle? So if you, where I'm sort of showing here, these are the images from the internet. Tässä näkyy internetissä otettuja kuvia. And that's what we would use to make the models. Ja näitä käytimme images from the internet. Mallien tekemiseen. What is the number of this exhibit? It's called Götterdämmerung. It's a PDF called Götterdämmerung. Tämä on PDF-muotoinen Götterdämmerungin niminen. It's your evidence. Se on vastaajan tiedosto tai todiste. And then all the way along here, you see these things here. So that's the reference. That's what we use to make the Götterdämmerung. These images from the internet. Nämä internetissä otetut kuvat ovat meidän referenssinä olleet, kun teemme Götterdämmerungin. These are models again. I don't know why he's putting these things in there and slapping his name on them. En tiedä, miksi hän on näitä, tässä on näitä malleja uudestaan, niin hän on vaan laittanut tähän jotain ja sitten oman nimensä näihin kuviin myös. And if we go see, now this is more like this is why we had to take it off of him. He wasn't doing anything, and this was the actual concept work as far as he got with it. Ja tässä on esimerkki siitä, miksi hän tuo projekti piti ottaa pois, koska hän ei tehnyt asialle yhtään mitään, ja meidän piti työstää sitten asioita tästä lähtökohdasta. So if you see this quadrant here, Lee Stringer, Kelly Myers, and Risto, we had a discussion about what we would do is we would make this, I'd use the 6 modelers that I had available to me, and we'd try to make this area based on these images that we had. We'd put something together, and then we could duplicate it over to the other side and duplicate it at the back. And that would still leave us without a rear. So one of the conspicuous things from these concept works is what it looks like from behind. Ja tässä on yksi osa, josta kävimme keskustelua Imaresin, Riston ja third person. Lee. Yeah, Kelly. Yeah, Kelly. Kelly, me, Risto, and Lee Stringer. Lee we Stringer. Were the main the technical directors of the whole production. Ja henkilöt olivat tässä teknisen johtajan tässä tuotannossa. Niin me kävimme tätä läpi ja meillä oli 6 mallintajaa ja sitten työstimme tätä aluetta. Meillä oli tämä kuva lähtökohtana ja sitten yhdistelimme näitä osioita ja pystyimme tekemään tämän saman myös toiselle puolelle. Ja ongelma oli se, että tuolla takana ei ollut mitään, eli piti tuonne taaksekin tehdä. Ja konseptissa tuo takaosa on myös erittäin tärkeä osa. Can I show the... Joo, katsotaan video tästä tekemisestä, joint authorship video tai... Yeah, this will give you an indication of how things are actually done. Tästä näette nyt, miten asiat käytännössä tehtiin. So again, this is 5 minutes, if we can just watch this. Tämä on jälleen 5 minuutin video, jos voimme sen katsoa. Tämäkin on todisteena. Okay. Mikä niistä? Tämä 32. 32. Joo. Katsotaan tämä ja sen jälkeen sitten pidämme tauon. Okay, so I'm the beginning of this video. I'm just doing a quick demonstration of how you make a model in 3D using just kind of like as if you had plasticine and you were making some kind of model. So that just goes to show the basics. Tässä on tämmöinen lyhyt demovideo, jossa osoitan miten mallinnetaan 3D. Mallinnuksella ihan niin kuin olisi tällainen plastiikka-aineista, mistä voidaan lähteä malleja rakentamaan. So you get the idea, you can make kind of things quite easily. And the more time you spend, the more complex the model can get. Ja tästä saa ajatuksen, että aika helpostikin voidaan lähteä liikkeelle, ja mitä monimutkaisemmaksi tämä sitten menee, niin sitä enemmän siihen kuluu aikaa. And so with a couple of months and a team of people, you can make this kind of stuff. And this was the initial concept work. And as you can see, if we just look at this. Ja tässä kun menee pari kuukautta ja on tiimi ympärillä, niin päästään tuohon lopputulemaan, joka äsken näkyi. Ja tässä on konseptikuva. This is a concept work, possibly another model made with paint over it. And this is the actual final model. And they look completely different. Ja se oli siis ensimmäinen, jossa on ehkä maalattu tuon päälle tuo konsepti. Ja sitten tässä näkyy se lopputulos. There is a gun there,
this was, I think, and the other thing, there was about 10 different versions of the Gotterdammerung, all different. So you do have a gun here, and there's no way that you can distinguish how this animates, what it's supposed to do, even if it's a gun. I mean, you know, you could say that that's a satellite that's been ejected or something. Aseesimerkkinä, ja meillä oli Gotterdammerungista ainakin 10 eri versiota, joka ikinä oli erilainen kuin toinen. Ja esimerkiksi tästä aseesta ei voida sanoa, miten se animoituu, eli miten se tulee toimimaan. Se voisi olla vaikka satelliitin osa, mutta sitä ei tavallaan osata tehdä. Jos saa kysyä näistä, kenen malleja tai konsepteja nämä, mikä tuossa nyt näkyy, ovat? Mistä whose tämä? Models or concepts are these that you're showing now? These concepts, I think this is Jussi Letiniemi's. Yeah, but the following, the, missä oltiin. What do you mean? The this, not this stuff. This is mine. Yeah, there was some NASA reference. This is what we actually used to make the model for the George W. Bush gun. Yeah, mister tämä referenssi on. And where does this reference come from? Well, Jussi had gone through and found lots of images from the internet and put them in a folder, and then he would direct us towards that folder and go, there you go, make that. Tämä on siis George W. Bush asetta varten ollut kuva. Jussi löyti näitä internetistä, hän laittoi ne kansioon ja sanoi meille, että käykää katsomassa sieltä kansiosta ja sieltä löytyivät nämä kuvat. So if you pay particular attention to these tubes and stuff, this is the actual gun, this is what we're going to use. Tässä on näitä kaapeleita, jos katsotaan tätä osiota, tämä on se varsinainen ase. And then we were going to use this thing here is the body of the gun. Tässä on aseen rakenne, sen varsinainen runko-osa. And these are kind of like the arms, what we used as reference for the arms of the gun. And so we basically worked, so I'd had to take all of that stuff, put it together, and then try to work out how this was going to actually work as a narrative element in the film that could actually tell the story to convey emotion and ja tuossa oli sitten nuo käsiosat tuohon aseeseen, eli minun täytyy tavallaan kaikki nämä osa-alueet itse yhdistää tällaiseksi narratiiviseksi elokuvaksi, jotta pystytään tuo varsinainen tarina kertomaan, joka pystyy myös välittämään tunteita. So these are my own workings. This is how I'm just using blocking things out. As you would do with a pencil, you would sketch things out. In 3D you can just make simple blocks. But then you've got to work out how it's going to animate. And then I'm testing different ways to get this to work. And I'm evolving and problem solving and coming up with different ideas, the way to do it. Tuossa oli vain esimerkki omasta työstäni, käytin tällaisia blokkeja, näitähän voisi sitten ihan piirroksella tehdä itse kynällä, mutta 3D:ssä tämä tapahtuu tällä tavalla blokeissa. Ja tässä katsotaan, miten tämä animoituu, eli testasin erilaisia vaihtoehtoja, tein erilaista ongelmanratkaisua, lähestymistapaa ja katsoin erilaisia vaihtoehtoja, miten tämä tulisi toimimaan. And then once I've worked out the animations and the way this is going to work, then I can add detail to the model and then combine the whole thing together to make a narrative element that helps tell the story of Iris Sky. This is now going to be used in the battle sequences. This is going to add drama and excitement to the film. Ja sitten kun animaation sain tehtyä ja tuon selvitettyä, mikä on se toimintatapa, niin pistin nämä kaikki osa-alueet kaikki yhteen. Ja siitä tuli tällainen kokonaisuus, joka on kerronnallinen elementti, joka voi viedä tätä tarinaa eteenpäin, jota käytetään näissä taisteluissa, ja se on draaman keino ja innoituksen lähde elokuvassa. And then this is the final scene, so I'm adding all the elements together with the rest of the ship, and I'm doing all the animations here, the covers blowing off, the guns coming out. And that was one of the watershed moments in the film, because by the time we did this, we realized that we genuinely had the talent, the people, that could actually make quite a good film now. We could really do this stuff. And this is way beyond anything they've done with Star Trek. Ja tässä lisäsin nämä osat todellakin yhteen ja animoin, ja sitten kuten näkyy tuossa oli nuo aseet ja osastot, jotka lähtivät irti toisistaan. Ja tämä oli sellainen vedenjakaja hetki, koska tuossa vaiheessa ymmärrettiin, että meillä oli tarpeeksi ihmisiä tässä, ihmiset ja myös kyvykkyys, jotta saamme tästä loppujen lopuksi hyvän elokuvan aikaiseksi ja pystyimme näin toimimaan ja tekemään elokuvan. So now we're going to see the sequence, how it goes together with the film, how I'm blending my work with Kelly's work, with Puru's work, with the rest of the team. And this is how we're making these narrative elements work for the film. And it's us telling the story. Well, the director's in Australia. He has no idea what any of this stuff looks like.
Näin sekvenseissä yhdistämme tämän työn, eli se on kelin työ ja pyryn työ, joka saadaan yhdistettyä tällaiseksi kerronnalliseksi elementiksi elokuvaan. Ja me olemme tehneet tämän työn. Itse ohjaajahan oli Australiassa tuossa vaiheessa. And notice how these bits and pieces cut together with the live action. Now the live action is filmed in Australia in front of green screen, and the actors have no idea what they're looking at. They have no idea what kind of ship they're in. Timo doesn't have any idea what kind of ship they're in either when he's doing the directing in Australia. And we're doing so, and all of this is our own creative imagination. We're just making space, we're playing with toys, making space battles, like children might do. But we are professionals and we can do this in a way that adds drama and character that goes beyond just making the models, but creates character and drama within the models and adds extra layers of that copyright protection on top of them. Ja tässä sitten, kun puhutaan siitä varsinaisesta live-työskentelystä, sitä filmattiin Australiassa, mutta näyttelijöillä ei ollut mitään käsitystä, minkälaisessa aluksessa he ovat, mikä oli tuo ympäristö. Ei myöskään Timo tiennyt, minkälainen alus oli kyseessä, koska hän oli tuolla Australiassa tekemässä tuota ohjaustyötä. Me olimme tehneet tämän työn käyttäen omaa mielikuvitusta. Me olimme tehneet tämän vähän niin kuin lapset leikkiessään kuvittelevat avaruustaisteluita, mutta me olimme ammattilaisia ja me pystymme tämän käytännössä toteuttamaan. Saimme tuohon aikaan draamaa, saimme tuohon aikaan erityispiirteitä, eikä pelkästään niitä malleja, vaan todellakin niin, että draama ja erityispiirteet elivät malleissa ja saimme siihen erityislisäkerroksia ja tätä kautta tekijänoikeudet. We'll just go forward a bit to the... And so the Gododamarum, how was that created? Well, it started with the rotary engine, and this is a video of me recreating it, to show how it was made. Gododamarumista. Tässä on video, jossa näytetään, miten se tehtiin. Tässä on ensinnäkin tuo pyörivä moottori, ja tässä videolla kerron, miten tuo työ tehtiin. And this took something like 4 or 5 months to make with a team of people. And then we put it together with Janne, who did the dynamics. We've got it all together now with Kelly's stuff and Kelly's teams working together. And again, we're creating the dynamism, the drama, using the work here and our animations. And this crashing sequence, all the deformations and the things flying off it, that was just me on my own by this time. There was nobody else left. And you needed that to finish the film. You take our work out of the film and you've got no film. You're back to where they are with Star Trek. Ja tämä kaikki kesti noin 4-5 kuukautta, että päästiin tiimin kanssa tähän pisteeseen saakka. Ja tähän yhdistettiin Jannen dynamiikka ja Kelin ryhmän työ. Ja yhdessä saimme aikaan tuon dynaamisen draaman kaaren käyttäen meidän tekemiämme animaatioita. Sitten tuo varsinainen räjähdys tai tuo putoaminen tuossa on täysin minun tekemä. Kuten sanoin, ketään muita ei enää ollut jäljellä. Ja tämä oli ihan pakko tehdä, jotta elokuva saatiin vietyä loppuun asti. Eli minä yksin vein tuon. Muuten he olisivat olleet takaisin siinä Star Trek-pisteessä, mistä he aloittivat. And this is not Jussi Letiniemi's concept work. This is our work. We have a personal attachment to all of this stuff. Tämä kuvassa oleva kuva ei ole Jussi Lehtiniemi konseptityö, vaan tämä on meidän tekemä työ, tämä on meidän oma panoksemme. Tässä nyt ollut tämä Götterdammerung, kysyn vielä selvyyden vuoksi, ketkä tähän Götterdammerung alukseen ja sen tekemisiin tuolla elokuvassa ratkaisevasti osallistui VFX-tiimistä. So speaking about Götterdammerung, that ship, could you specify who were the individuals involved? Drove the filmmaking in these visual effects of Gododamarum. Well, making the model was Seb over there, Purun Parkala. Risto was the CGI supervisor for this. I was the technical director for this, doing the animations and the rigging. There was Tony Contier, who was a junior. He'd just come from university, he was about 20 years old. He was under my supervision. Erko Hutamaki was one of the main modelers that had been there for the whole time. I think he did the front of the craft. Who else? Johanna Ulitolinen. He did bits and pieces of it as well. I mean, this is a teamwork. This is a group work. This is a joint work. I got them to make the quadrants and Erko to help making the front bits. I think Seb did some of the front bits from the front of the engine parts and stuff.
you know, this was a band of brothers working together to get this done. Seb oli mallintajana Risto ja Pyry, joka oli tuossa tietokone CGI-johtajana. Minä olin teknisenä johtajana, vastasin animaatiosta ja rikkauksesta. Toni Kontio oli nuorempi, parikymppinen, hän oli juuri tullut yliopistolle ja toimi minun alaisuudessani. Ja sitten Erkka Huhtamäki, hän teki mallinnosta, varsinkin tuon etuosan tuosta aluksesta. Ja Juhan Ylitolonen, joka myös teki yhteistyötä. Eli kaikki tämä yhdessä tiimin kautta tehtyä työtä. Tämä todellakin on ryhmätyötä ja minä teen tuon yhden osion. Ensimmäisen niin siis kysymyskierroksen vietyä läpi nyt tässä. Eli tästä 10 minuuttia, olkaa hyvä. Töitä. Hyvä. Pyytäisin kuultavaa. Vielä pysytään teidän tekemisissänne. Kysyn, mitä olette tehneet töitä tähän Moonbasein sisäpuoleen ja voisitko vähän valaista tätä työtapaa, mitä siellä on nyt tehty. Eli siis pyytäisin näyttämään yhden tämmöisen Maya-failin, jotta nähdään, miten se työ on edennyt siellä. Well, still talking about your own work here. Could you describe the workflow for Moon Base Interior? So what did you do and what was the workflow like? Could you use one Maya file to show you to us the workflow? Yes, so I've got a Maya file open. So the idea of this shot is that the Washington, the spaceman, has been captured by the Nazis. Previous to this shot, there's an establishing shot of the Nazi moon base, so that tells us where we're going. And then we go into the Nazi moon base, and the idea is that we're going to tell the audience, hey, look, audience, you're in this Nazi moon base, there's this industry going on, there's all these kind of UFOs, they're building an invasion fleet. It looks like it's kind of World War II tanks. And this is also Washington, the protagonist, is being driven along, and he's got to see all this himself, and that conveys that to the audience. About what's going on in the moon base. This is also another one of the worst examples of Jussi Letaniemi taking my work, and I'd rendered this out as a layered Photoshop file for him, and then it was uploaded to Facebook as Jussi Letaniemi's concept work, but this was actually a lit rendered file. You don't see the textures and this on this, but when you render it, it comes across as a photographic image. I mean, so if you went sort of further along to a different frame. Tässä kuvassa on Washington, joka on tämä päähenkilö, ja hän on tässä natsien kiinniottamana. Ja tässä on alkukuva, jossa näkyy tuo natsien moon base. Ja sitten siitä näkyy sisäkuva, johon mennään. Ja tämähän kertoo yleisölle nyt, että olemme sen sisällä tuon aluksen sisällä, ja täällä näkyy teollisuutta, täällä näkyy ufoja ja sitä, miten natsit valmistelevat joukkoa invaasioita varten. Siellä näkyy toisen maailmansodan tyyppisiä tankkeja, ja Washington, tämä päähenkilö, tavallaan näkee tämän kaiken itse ja samalla myös yleisö kokee ja näkee tämän hänen silmin. Ja tämä on yksi esimerkki, ehkä pahimpia taas Jussi Lehtosen esimerkkejä, jossa hän on käyttänyt minun työtäni. Minun renderöimää tällaista monikerroksista photoshopattua työtä, ja hän on laittanut sen Facebookiin omana konseptinaan. Ja tämä todellakin on tällainen renderöity tiedosto, joka sitten lopussa näyttää tällaiselta kuvalta. Yeah, so if I'd have rendered this image and given him that, he would have made it into concept art as well. But now I'm going to... Anteeksi, tarkennus. Mikä todiste tämä on? What is the number of the exhibit? Maija todisteita... Onko niinku ollut oletuksena se, että me pystytään käyttämään nyt Maija-tiedostoa tai tuomioistuinta? Ettei varmaan pysty, mutta oletus oli se, että kun se on täällä, niin sitä voidaan käyttää. Niin siis meitäkin kiinnostaisi kyllä nyt tietää aina, että mitä täällä esitetään, mikä todisteista, että jospa voisit ottaa tavaksi ensin kertoa nyt se. Joo, siis tämä on nyt varmaankin 44. It's number 44, I think. Siirrytään... Sitten eteenpäin, oliko tästä Maya-failista vielä jotain? No, I was just showing that this. I wanted to just see the complexity of the stuff that we're building. The models themselves take sort of 5 or 6 people to make. Then those models are brought into the scenes, and that's when they become narrative elements in order to tell the story.
in order, and they fit in with the flow of the story. And you know, say this is the interior of the Nazi moon base as well, and that itself gives character to the Nazi moon base. So it's not just a, so the Nazi moon base is a literary element. You don't, doesn't have to be visually represented. It can be written in a novel. If you're going to write this in a novel, it would fill up many chapters. Haluaisin vain näyttää teille nämä kuvat, että näette kuinka monimutkaisesta rakennustyöstä on ollut kyse. Itse mallin tekemiseen vaaditaan 5-6 henkilöä ja tämä malli asetetaan sitten itse kohtauksen sisälle, joten siitä tulee osa tätä kerronnallista elementtisyyttä, itse tarinaa, ja se täyttää tuon oman asemansa elokuvan sisällä. Ja tässä oli kyse tuollakin natsien tästä Moonbase-aluksesta, jossa nähdään sitten tämä kokonaisuutena käytännössä, eli elokuvan kerronnallisena elementtinä. Jos tämä olisi kirjallinen elementti, niin silloin tähän menisi monta lukua kirjoitusta tämän yhden kuvan selittämiseen. And I'm just going to show you the real concept art that I used to make that. Näytän vielä sen todellisen konseptitaustan tai taiteen. Onko tämäkin nyt todiste, joka täällä vilahtaa? Tämä on storyboard, joka on numero... Koko storyboard on failattu numerolla 31. So this is the real concept art. Tämä on se todellinen konseptitaideosio. So basically I know that there's a motorcycle going along a long road, and I know that I need to build a rack of UFOs either side with some other UFOs, hero UFOs, kind of being moved around by big cranes. So that's as much as you need to tell me, and I can build that scene that I've just shown you. Eli tässä vain näkyy, että kyseessä on tie, jossa on moottoripyörä ja sinne pitäisi tulla molemmille puolelle tietä ufoja ja vielä tuo yläpuolellakin nostureiden varassa olevia ufoja. Ja tämä on se tieto, jonka minä tarvitsen ja muuta ja pystyn tekemään sen lopputuloksen, jonka juuri äsken näitte. And also bear in mind that... Anteeksi, mikä sivu se oli siinä? What was the page number, please? I missed the page number. Page 26, I Niin tässä samalla lyhyt läpikäynti storyboardista, eli voimme katsoa nyt millä tasolla se kuvasarja siellä liikkuu. Yes, I think some of these, there are 3D models even in the storyboard. I think those were made by Sami. Muistaakseni Sami on tehnyt myös tähän kerrotamukseen, tähän varsinaiseen kuvasarjaan myös 3D-mallit. Okay, now we're coming to the George W. Bush. So that scene where I showed you where the gun is opening for the George W. Bush, this is the storyboard for that. Se osio, joka nähtiin aikaisemmin tuohon George W. Bush -aseen, jossa osio avautui. Tässä on sen alkuperäinen kerronta tuolta kuvasarjasta, käsikirjoituksesta kuvasarjasta. And so, you know, I can't see how even the storyboard passes the level of originality for this particular scene compared to the work that I did. En oikein ymmärrä, jos puhutaan tästä kuvasarjasta, miten tämä olisi olla tällainen alkuperäinen originaali teos verrattuna siihen lopputulemaan, minkä minä loin. And now this is just a 2-minute video. This is my showreel, which I use to advertise my own work. So this is the work that I did on the film. Tämä nyt vastaustaa sen Eskulan kysymykseen, mitä... Joo, olin juuri kysymässä, että loput hänen työstään tulee varmaan tässä hyvin esitetty. Tämä on liite 39, Trevor Bailey's Iron Sky. Maybe you could explain on the same time what you have done in this. Well, yes, we're about to see the moon lander explode. So I had to explode the moon lander. That's the first thing that happens in the film that I do. Tässä on tuo kuuhun laskeutuja moon lander, joka räjähtää. Tämä oli ensimmäinen osio, jota tein tähän elokuvaan. And so we have to build a special exploding moon lander. So it's not the same model as the model that Erko would have made
for the other scenes. We have to build one that can explode. Ja tähän tarvittiin, piti oma Moonlander kohulaskeutujamalli tehdä. Tähän ei voitu käyttää samaa, mitä Erkka käytti, vaan meidän piti rakentaa sellainen, joka voidaan räjäyttää. This is again, this is part, this is me, some of my work in progress work for the hangar scene that we've just seen. Bear in mind, the Mayer file that I showed you is version 57. So there are 56 other versions that I did of that scene over the month. And this is one of them. So in this scene, I haven't quite built the roads yet. They're still got to come in. Tässä näkyy myös, miten työ kehittyy. Ja tämä oli sieltä hangaarikohtauksesta, joka aikaisemmin nähtiin. Maya Fileja oli 57 siinä vaiheessa. Se numero oli 57, joten näitä on 56 versiota, jotka ovat aikaisemmin minun toimesta tehtyjä kuukauden sisällä tästä samasta. Ja tämä ei ole vielä se lopullinen versio, joka näkyy, että sitä tietä esimerkiksi ei ole vielä rakennettu. And this was the same scene as it's finished in the film, how it turned out. Can you turn the sound off? I can. My sound is off, so it's the... At somewhere here. Somewhere else. Okay. Yeah, so here's... Petri's already demonstrated this green screen work. This is filmed in Australia whilst we're doing the visual effects work in Tampere. Ja tuo Petri näyttikin jo tätä työtä. Tämä on siis Australiassa kuvattu vihreätaustaa vastenolla versio tai osio, ja me teemme samanaikaisesti visuaaliset tehosteet Tampereella. This is interesting. I was for the engine room inside the Gotterdammerung. We were supposed to be making the whole scene look like it was just kind of machinery and everything there. And I wanted to put this visual element of the Titanic engine. So I built a Titanic engine. My idea behind this was to give the audience this kind of subliminal idea that they're looking at the Titanic, and the Titanic is a ship that kind of crashed on its maiden voyage, and that's kind of the story of the Gotterdammerung as well. Ja tässä näkyy konehuone. Mehän teemme konehuoneen Gotterdammerungiin, ja ajattelin, että kun siellä konehuoneessa on erilaisia koneita, niin halusin tuoda tällaisen visuaalisen elementin Titanicin koneistosta mukaan. Ja sitä kautta myös yleisö ymmärtäisi, kun he näkevät tämän koneen, että heille tulee mieleen Titanicin neitsyt matka ja Titanic upposi, ja saman kävi myös Gotterdammerungilla. And the good thing about having a rigged model was that you could position it correctly in order to get a good angle all the way through the machinery and into the machine room, as we see here. Ja tässä mallirikkauksessa juuri on tärkeää, että saadaan se oikea asento ja oikea kulma, että nämä koneet ja myös koneen sisäpuolelle ne osiot näyttävät oikealta. So all of these major elements that you see here, those are all the stuff that I made, but there was other people involved in making other bits and pieces for this whole room. Kaikki suurimmat osat, elementit, mitkä näette, ovat minun tekemieni. Muita ihmisiä oli mukana. He tekivät muita osioita, pienempiä paloja tätä konehuonetta. And so at this point the protagonist is saying, it's alive. And this is the whole point. This is the heart of the Gotterdammerung. This is what brings life to the machine. And it stops being just an inanimate object. And it becomes, like I say, a narrative element that helps tell the story of Iron Sky. And that was our focus. That's what we were trying to do. Tässä päähenkilö sanoo, sehän on elossa, se elää. Eli tämä juuri olikin koko Gotterdammerungin idea, eli että tämä koneisto todellakin elää, eikä se ole enää pelkkä objekti. Ja tämä näkyy myös narratiivisena elementtinä tarinankerronnassa Iron Skyssa, ja tämä oli myös meidän tavoitteemme. Yeah, and here we get to see much more of the detail that I put in. And this isn't Jussi Letaniemi's idea. This is me thinking that will look great in there, and that's a great way for me to be able to move the gun around, to fine-tune the gun so that it can aim towards the UFOs that it's making, that it's chasing. Ja tässä näkyy yksityiskohtaisemmin vielä kuvia. Ja tämä ei todellakaan ole Jussin ajatus, vaan minun ihan oma. Ajattelen, että tämä näyttää varmasti hyvältä ja pystyn tätä asetta kierrättämään tai liikuttelemaan eri suuntiin sinne, mihin tähtään näitä ufoja. And the same here, this is the back of the gun. There's nothing from Jussi's concept work that shows the back of the gun and what it looks like. So this is all me, that I have to work all this stuff out, where the cables are going to connect, where it's going to go, how to keep the cables from intersecting each other, you know. Tässä näkyy myös minun työtäni. Because the idea is the Gotterdammerung is unfolding its guns like a Texan gunslinger, because it's the George W. Bush from Texas.
tässä on tuo takaosa. Tämä ei todellakaan ole Jussin konseptista tämä ajatus, vaan ihan minun oma ajatukseni. Nämä kaapelit, niiden sijoittaminen ja miten ne toimivat, niin että ne eivät sotkeudu toisensa, on minun kaikki tuottamaa. Ja tässä todellakin on kyse tällaista aseesta, joka otetaan esiin niin kuin Texasissa otetaan, koska aseen nimi on George W. And again, this is the story of the Gotterdammerung, how it kind of rises up, takes on the Earth fleet. It has ships crashing into it, and then ultimately it dies and crashes into the Earth. Ja tässä vielä näkyy Gotterdammerung, miten se täältä nousee ja miten siihen kylkiin osuu erilaisia aluksia ja miten se sitten loppujen lopuksi myös itse tuhoutuu maassa. Kiitos. 10 minuuttia meni juuri. Asiana Eskola sitten loput kysymyksensä sitten sen jälkeen, kun Mari Vuorenmaa on esittänyt omat kysymyksensä. Eli nyt kysymysvuoro siirtyy sitten varatuomari Vuorenmaalle. Ja pyytäisin nyt, että Trevor Bailey vastaa mahdollisimman tiiviisti kysymyksiin. Vastaatte nimenomaan kysymykseen ja lyhyesti ja tiiviisti. Meillä on rajallisesti aikaa tähän. Mutta varatuomari Vuorenmaa, olkaa hyvä. Joo. Kiitoksia puheenjohtaja. Eli kun olet hakenut harjoittelijaksi energialle vuonna 2010 vastaan kirjaisen dokumentin 11 mukaan, niin mikä oli kokemuksesi elokuvatuotannosta tuota ennen? Ja miten tietoinen olit tästä Iron Sky-projektista sitä ennen? As you apply for the traineeship at Energia in 2010, and this is defendant's exhibit number 11, how much did you have experience of film production prior to that date, and what was your knowledge about the Iron Sky project prior to that date? I had no film production, but TV production, adverts experience, and 3D animation experience. Kyllä, and what was elokuva tuotantokokemusta, meillä oli TV-tuotantokokemusta, mainostuotantokokemusta ja 3D-animaatiokokemusta. And, sorry, I've forgotten the rest of the question. Ja miten se kysymys jatkui? Ajattelen, että muistan. Eli miten sait tietää Iron Sky-projektista? How did you become aware of Iron Sky project? Through reading an article in the newspaper. Luin artikkelin lehdestä. Olitko nähnyt näitä teasereita tai motion postereita liittyen Iron Sky? Had you seen any teasers or motion posters about Iron Sky? No. Ian? Olit sitten työelämävalmennuksessa vuonna 2010-2011. Pitääkö paikkaansa? Was it correct that in 2010 to 2011 you were in employment market traineeship? For Energia. Energialla. Joo. Yes. It was a sham agreement. Se on tämmöinen epäsopimus. Liittyen näihin työsopimuksiisi, eli vastaajan kirjasta todisteet 7, niin täällä projektiksi on nimetty Iron Sky. Pitääkö paikkaansa? As for your work contract, this is Defenders Exhibit 7. The name of the project is Iron Sky. Is that correct? The film. Se elokuva. Iron Sky-projektiin sinut otettiin töihin, pitääkö se paikkaansa? So you were hired to the project called Iron Sky, is that correct? It was hired to make a film called Iron Sky, yes. Minut palkattiin tekemään elokuva Iron Sky, kyllä. Ja tässä on position Maya Tricker kautta technical assistant, pitääkö paikkaansa? Maya Tricker / technical assistant was the title, is that correct? They didn't know my skill level until I proved it. And I don't think they know what a technical assistant is. I don't think they know the terminology. Practically, I did rigging, animation, scene building, modeling. I was leading the team of modelers. I was advising the junior modelers how to use the software properly. He eivät tienneet, minkä tasoista osaaminen oli ennen kuin minä osoitin ja todistin sen heille.
ja luulen, että he eivät edes tienneet, mikä tekninen assistentti tai technical assistant tässä on. He eivät tunteneet terminologiaa. Ihan käytännössä minä tein riggaustyötä, animaatiotyötä ja johdin tätä teknistä ryhmää tai tiimiä ja annoin neuvoa ja ohjasin myös kokeneemattomille ohjelmiston käyttöä. No, tässä on tämä kirjallinen todiste, eli tämä työsopimuksesi, ja siellä on tämä rights-kohta. This is the work contractor, and this is the exhibit, and you see the title rights there. Yes. Onko tämä 4.5.11 päivätty? Joo, kyllä. Date is 4th of May 2011. Tai no, se on tuolla, muistaakseni se on se. Englanninkielinen ensimmäinen versio niistä. And this is the first version, it's drafted in English. Yeah, this is the version that I could read. I couldn't read the Finnish version. Kyllä, minä tämän version pystyn lukemaan, en pystynyt tietenkään suomen kielestä lukemaan. Eli oletko tällä sopimuksella luovuttanut oikeudet materiaaliin ja omistusoikeuden ja tekijäoikeuden? And with this agreement, have you thus given, waived your rights as for the materials and the copyrights and other rights? No. A. Onko Iron Sky elokuvassa ja Iron Sky Director's Cut elokuvissa käytetty sinun tekemäsi materiaalia ja elementtejä luvatta? The Iron Sky, the film, and the Director's Cut film, have they been using your material, material that you created in an unauthorized way? In an unauthorized way? Luvattomasti. Mm. Yes. That's a vague question because they seem to have been using it for marketing a sequel that was never agreed about. He käyttävät sitä markkinointiaineistossa seuraava elokuva varten, jota ei ole tehty. Eli kysyn uudestaan. Onko tekemääsi materiaalia ja elokuvan yksittäisiä elementtejä käytetty Iron Sky ensimmäisessä Iron Sky -elokuvassa ja Iron Sky Director's Cut -elokuvissa luvattomasti? I'll ask again. So material that you have done in Iron Sky, the first film, and the Director's Cut film, were these materials being used in unauthorized way? Again, that seems like a strange question. I can say that we intended the film to be released. That was why we were there working on the film. But we didn't intend anything more than that. No, on hieman epämääräinen kysymys, mutta siis meillä oli aikomus, että tämä elokuva tullaan julkaisemaan. Mehän teimme töitä sitä tarkoitusta varten, mutta mitään muuta tarkoitusta ei ollut. Jos käännöksessä tippui se loppu pois, tehän kysytte Iron Sky -elokuvassa tai Iron Sky Dictators-versiossa. Yeah. Ja hän vastasi niihin. Se ei ollut tuossa käännöksessä mukana. Tulkisin on Director's Cut. Not okay. No niin, joo, kyllä, ei, okay, kyllä. Se oli siinä. Mä erehdin. Okay. No, saat tuon sitten. I think that's the same film, is it? It's just a yes. Play on words. Tätä on sama film, kyseessä sana. Leikki. Mennään eteenpäin. Let's move on. Mitä ohjelmia käytit siellä näissä työtehtävissä? Which software did you use while performing your tasks? Maya. Maya. Kuinka tarkat ohjeet olet saanut Lehtiniemeltä ja Torssoselta ja Vuorensolalta liittyen toimeksiantoon? Materiaalielementtien tekemiseen. How specific instructions were given by Lehtiniemi, Torsne and Vuorensola in order to do the materials? None from Vuorensola. Vuorensolalta en mitään. None from Samuli Torsonen.
En mitään saanut Torsiseltakaan. And Jussi supplied some images to use as reference. Ja Jussi antoi jotakin kuvia viitteeksi käytettäväksi. Täällä on näytetty kirjallisena todisteena näitä Jussin tekemiä kuvia, mihin viittasit, ja konseptikuvia. Niin oletko itse tehnyt vastaavia piirustuksia? In these exhibits we have photos by Jussi that you referred to and also some concept pictures by him. Have you yourself drawn any such concept pictures? I've made my own concept 3D models. Olen tehnyt omat konseptini 3D-mallit. Miksi niitä ei ole täällä todistaa? And why aren't they amongst the exhibits? They are. You've seen my showreel. Ne ovat siellä showreelista, niin. Anteeksi, mutta siellähän on niinku valmiita pätkiä elokuvasta. From that one can find finished clips from the movie. Yeah, that my concepts turn into the finished assets, don't they? I start from an empty scene and I over the months create a finished work. Minun konseptinihan muokkautuvat sitten loppujen lopuksi valmiiksi kohtauksiksi, eli lähden siitä tyhjästä kohtauksesta ja sitten kuukausien kuluessa se muotoutuu tähän. Within the videos I've shown the creation methods as well, how I've created stuff from scratch. Näissä videoissa kävi myös ilmi ja osoitin, miten olen luonut, mikä on luomismenetelmä, niin miten olen lähtenyt tyhjästä luomaan asioita. Also, I can use a pencil. I can do my own planning on a piece of pencil or paper if I want to. Ja jos haluaisin, voisin tietenkin käyttää tässä ihan kynää ja lähteä sitä kautta luomaan kynällä pohjaa. Onko näitä tekemiäsi elementtejä muut jälkikäteen muokanneet tai korjanneet? The elements that you have created, has someone else post-produced them or corrected them in any way? They wouldn't dare. Eivät he uskaltaisi. Those assets are far too complex for other people to use on the team. Once they're done and I've decided they're finished, then they can be rendered and then they can be added to the rest of the film. Monimutkaisia, että eivät muut pystyisi niitä käyttämään, ja sitten kun minä tavallaan olin katsonut, että se on valmis, niin renderoin ne, ja ne sitten lisättiin elokuvaan. Nobody, apart from Risto and Kelly maybe, nobody really had the cognitive capacity to understand how the files are put together. Ristoa ja Kelly lukuun ottamatta kenelläkään ei ollut kognitiivista kyvykkyyttä nähdä ja ymmärtää, miten nämä tiedostot oli kasattu. Puukkoon. Turun hovioikeudessa todistajana valennojalla kertonut, että tämä bussiin tekemäsi ase ei tullut lopulliseen elokuvaan. Miten kommentoit siitä? Ei tullut. Ei tullut, anteeksi. Book under oath in the Court of Appeal of Turku has said that the bush gun that you created was never incorporated into the final film. It was incorporated into the final film. I've just shown you it. Kyllä, se oli se lopullisessa elokuvassa. What he's talking about is the animation data connected to the model. The animation data is what couldn't get transferred over into Lightwave. Ja hän puhui siinä animaatiodatasta, jota ei saatu tuonne malliin yhdistettyä, eli sitä ei saatu siirrettyä Lightwaveen. Sitä hän tarkoitti. Kuka hyväksyi nämä tekemäsi tai elementit ja materiaalit? Eli kuka päätti, mitkä elementit ja osat tulee lopulliseen elokuvaan ja millaisena? Adopted and authorized all the elements and the final pieces that will be taken into the final film. Who decided on that? Well, we did, because we made it. Me, koska me teimme ne. Once we'd finished, we'd pass it on for it to be rendered and then put into the film. So kun olet valmiit, ne annamme eteenpäin, ne renderoitiin ja ne laitettiin elokuvaan. How else would it work? Miten muuten tämä voisi toimia? Ketkä on me? And who is we? The visual effects artist of Iron Sky. Iron Skyn visuaalisten tehosteiden asiantuntijat ihmiset. Saisinko henkilön nimiä, kiitos? Could you name the persons, please?
Well, if you're talking about the major people that did so much work that they've left their mark on the film, you're talking about myself, Risto, Kelly, Lee Stringer, Thomas Kunkeler, Seb Barquin, Buru Barkala. Hang on, I'm running out of fingers. Sorry, so Kelly. Päähenkilöt, jotka tekivät tähän, tähän työtä, ovat minä, Risto, Kelly, eli String, Timo Kaukela, Stubb, Seb. Thomas Kankola, Seb. Seb Barkin. Barkin, joka on tuolla. There was Luke Whitehorn as well. Luke Whitehorn, Pyry. Pyry Parkala, yeah. Parkala. So Pyry, so how many is there? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I can't remember a couple of the others, but there was 10 people that you could say we were kind of combining our joint work together in order to produce this film. En muista tarkkaan, pari muutakin henkilöä siellä mukana, mutta 10 ihmistä, jotka yhteisvoimin saivat tämän kaikkeen niin kasaan, että se pystyttiin laittamaan ja tuottamaan tähän filmiin. Eli nämä henkilöt tekivät päätöksen siitä, että mitkä elementit ja mitkä materiaalit menivät lopulliseen elokuvaan. So these were the individuals who decided which elements and materials went into the final film. Well, we were jointly combined, putting our heads together to work out the scenes. How, if Risto would make an exploding Zeppelin, it's because Kelly needed to explode a Zeppelin by shooting at it with the George W. Bush. It needed guns, which I made, and everything was brought together as a narrative to tell the story. Like I say, if you didn't even think in terms of 3D models and thought of it as text in a novel, you've got a whole story there without actually having 3D models. Siis me yhteisesti teimme tämän, yhteisesti löimme päät yhteen ja pohdimme sitä, mikä kohtaus oli, ja Risto räjäytti Zeppeliini, jos Kelly tarvitsi sellaisen. Siihen räjäyttämisen tarvittiin aseita. George W. Bush, ase, joka minä loin. Eli kaikki tämä yhteisesti luotuna antaa tämän kerronnallisen tarinan mukaan. Se ei tarvitse olla välttämättä 3D, jos puhuttiin sitä kirjaesimerkistä, niin tämä voitaisiin kirjoittaa kirjaankin, mutta silloin ei olisi 3D-malleja. Selvä. Sitten mikä on ollut Samuli Torsosen, Jussi Lehtiniemen ja Timo Vuorensolan rooli sitten tässä? Well, what was the role of Jussi Lehtiniemi, Samu Torsonen and Timo Vuorensola? Well, Timo was the principal director for the film, but he had nothing to do with the visual effects work. Timo oli elokuvan pääasiallinen ohjaaja, mutta hän ei ollut mitään tekemistä visuaalisten tehosteiden kanssa. Jussi is a concept artist. His job was over by the time we were into the production of telling the story, making the film. Sitten Jussi on konseptitaiteilija. Hänen oma työnsä on ohi siinä vaiheessa, kun me alamme kertoa tämän elokuvan tarinaa. And I really don't know what Samuli was doing. He calls himself the producer. Tero is the producer as well. I don't really know what Tero does. En sitä tiedä, mitä Samuli itse asiassa teki. Hän kutsui itseään tuottajaksi, mutta Terokin on tuottaja. Miten hän sitten teki? Tuossa nähdyssä videossa niin Samulilla tuntuu olevan kuitenkin tärkeä rooli tässä asiassa. As we saw the video, Samuli seemed to have a major role, important role in all this. I didn't make the video. All I can tell you is that I was sat at one end of the studio with Risto and the other artists, and Samuli was hidden away in his room. Minä en tuota videoa itse ole tehnyt, niin kuin sanoin, niin minä istuin yhdessä päässä studioa Riston kanssa ja Samuli sitten piiliskeli omassa huoneessaan. Selvä. Sitten kysymyksiä. Vastaajan kirjallinen todiste 23. Nämä liittyy vastakanteeseen. Eli miksi olet lähestynyt tuotantoyhtiöiden yhteistyötahoja sähköposteja jopa oikeudenkäynnin aikana liittyen tekijäoikeuksiin? This is Defenders Exhibit 23 about the counterclaim. Why did you approach the production company's partners
through emails, even during the litigation? I've constantly tried to communicate to these guys that you need to have a complete chain of title in order to get financing and distribution legally, in order so that if you make a film, you can give it to the distributors, they can check the chain of title themselves, their own lawyers can do it, and find out who actually owns the rights, all the way back to who created the first models. That has to be in order. If the chain of title is broken in any way, that highly restricts the ability to distribute the film, because distributors are too scared that someone is going to come out of the woodwork and sue them. I've tried to communicate to these guys that these contracts are, they're not even worth it. They're just not worth that much for an international movie franchise. You have to strengthen these contracts. Come back to us, talk to us, renew the contracts. We wouldn't say no, but you've never done that to us. And what you're doing is you're creating a system where the control of the rights is all over the place. No one knows what's going on with this. And distributors are never going to have the confidence in order to be able to distribute the film internationally. You are never going to be able to show these contracts to an experienced American entertainment lawyer for him to think, oh yeah, these are great. So I don't want you dragging in other people, Pixamondo, SF Studios, or whatever it is you're doing, when you're losing control of the rights and you're going to get other people sued because of your actions. Olen koko ajan yrittänyt olla yhteydessä näihin ihmisiin, siis näihin, jotka ovat tässä, ja puhua tästä, että heidän täytyy muuttaa tätä tittelijärjestystä. Eli jos he haluavat, että tämä saa rahoitusta, jos tämä on juridisesti kestävällä pohjalla, heillä täytyy olla nämä asiat elokuvassa paikoillaan, kohdillaan. Jos puhutaan jakelijoista, niin he haluavat kaikki nämä title-asiat kuntoon juridisesti, ja he haluavat tietää, kenellä on oikeudet ja mihin. Ihan taaksepäin mentään sinne ensimmäiseen malliin saakka, tämä ketju oikeuksia täytyy olla täysin kunnossa. Muuten se rajaa sitten jakelijoiden kyvykkyyttä jaella tätä filmiä. Ja on ihan varmaa, että jakelijat sitten ajattelevat, että tässä voi olla mahdollinen oikeudenkäynti, joku voi haastaa oikeuteen, jos se ei ole kunnossa. Ja siksi pyrkimyksenä on ollut koko ajan puhua heille, että näiden sopimusten täytyy olla kunnossa. Nämä sopimukset eivät ole oikeastaan minkään arvoisia, kun puhutaan tällaista kansainvälisestä elokuva-franchisee-malleista. Ja olen pyytänyt, että he vahvistaisivat näitä sopimuksia, vaikka uusisivat ne. Me emme varmasti sanoisi tähän ei, mutta he eivät ole näin toimineet. Heillä on pikemminkin tällainen järjestelmä, jossa nyt näiden oikeuksien kontrolli on siellä sun täällä, että hekään tiedä, kukaan ei tiedä, missä oikeudet ovat. Ja jakelijat eivät luota tällaiseen, varsinkin puhutaan kansainvälistä elokuvajakelusta. Ja varsinkin, jos puhutaan vielä siitä, että tällaisia sopimuksia näyttäisi jollekin USA:n viihdeasianajajalle, hän ei varmaan tällaista hyväksyisi. Ja en tiedä, missä he ovat SF Studiolla tai muilla, ketä muita tässä on mukana, mutta tällainen järjestelmä, oikeuksien kontrolli täytyy olla täysin kunnossa, jotta tällaisia haasteita tulisi. Miksi lähestyt tulevan Iron Sky-elokuvan yhteistyötahoja liittyen väittämääsi epäselvyyksiin Iron Sky 1-elokuvan osalta, joka on levityksessä myös USA:ssa? Et miksi lähestyt näitä Iron Sky -rahoittajia tässä suhteessa? Why did you approach as for the future Iron Sky film, the partners of the future film? Why did you approach them about unclarities that you have been claiming to exist as for the first Iron Sky film that is actually now under distribution also in the USA? So why did you approach these financiers? What are you talking about? Miksi lähestyt näitä Iron Sky, tulevan Iron Sky -elokuvan yhteistyötahoja liittyen väittämäsi epäselvyyksiin
tämän ensimmäisen Aeroskyn sopimusten osalta? Why are approaching as for the future Aeroskyn film the collaborators or partners of that film about the unclarity claims that you have been making about the first Aeroskyn film and its contracts? I don't understand your question, sorry. Doesn't make sense. Vaatteen ymmärtää kysymystä, se ei ole minusta järkeen käypä. Miksi olet lähestynyt tulevan Aeroskyn-elokuvan yhteistyötahoja tällaisilla syytekirjelmillä? Why have you approached the partners of the future Aeroskyn film with certain claims? So not the first film. Ei se, oh, you mean the sequel? Mutta siitä toisesta jatko-osasta. Kyllä. Yes. Because the rights are not in order, and they are about to make a big mistake, or potentially you're going to make a big mistake. Well, they must have to look at the chain of title themselves. They can see that there's no contract from Kelly Myers, or no rights agreement from Kelly Myers. There's no contract from Lee Stringer. I mean, these are just things I know, because I know these people. I know for myself that you don't have a contract from me for the first 6 months of working with you. I know that these contracts themselves are user licenses. These aren't sales agreements. So you need to strengthen this stuff up. Tiedän, että tämän ketjun, oikeuksien ketjun pitäisi olla kunnossa, ja tässä muutoin mahdollisesti tehdään iso virhe. Eli näiden täytyy olla kunnossa, ja tiedän, että näitä ketjuja ei ole kunnossa ainakaan Kelly Myersin osalta eikä Lee Stringerin kohdalta. Tiedän sen, koska tunnen nämä ihmiset. Ja tiedän myös, että minulla itselläni ei ole ollut ensimmäisen 6 kuukauden aikana sopimusta ollenkaan. Nämä ovat käyttölisenssiä, eivät myyntisopimuksia. Näitä täytyy vahvistaa. If you don't fix the chain of title, you are ruining everybody's work that we've tried to put our heart and soul in trying to make. Okay? If you cannot get a worldwide distribution deals from these people based on these contracts, they're just going to be too frightened that they're going to get sued further down the line. You haven't released your film. I don't believe you that your film's not finished. Technically, Aeroskyn, the first one, wasn't finished. That's why we made a director's cut. You can't get distribution. Eli teidän täytyy vahvistaa tämä chain of title, tämä ketju, näitä titteleitä ja oikeuksia. Muutoin tämä kaikki vain valuu hukkaan. Ja tämä täytyy tehdä, koska muutoin maailmanlaajuiset jakelijat eivät tee sopimuksia teidän kanssa, koska he pelkäävät, että tässä tulee vielä oikeustapauksia tässä linjassa. Ja en usko, että te aiotte lanseerata tuon elokuvan, en epäile, etteikö se olisi valmis. No, Aeroskyn ei ollut valmis, siitä tehtiin director's cut. Mutta te ette saa mielestäni jakelua. Mennään eteenpäin, joo, kiitos. Joo. Ihan lyhyt, tai siis kaksi kysymys, lyhyttä kysymystä. Toivottavasti, joo. Joo. Eli eikö Aeroskyn yksi elokuva ole saanut maailmanlaajuisen levityksen myös USA:ssa? Didn't Aeroskyn 1, the film, receive international worldwide distribution also in the USA? No, that'd be ridiculous. Ei, okay. It got shown on one screen or something, didn't it? Seuraava kysymys. Mikä liittymä sitten? Nyt annetaan asiamiehen esittää kysymyksiä ja te vastaatte. Mikä liittymä sinun työsopimuksillasi tai sinun panoksellasi ykköselokuvassa oikeuttaa sinut lähettämään tämmöisiä kirjeitä kakkosen yhteistyötahoille, kun et ole ollut tekemässä kakkoselokuvaa tai sen materiaalia tai elementtejä? What link or your work contract or your input as for the first film gives you the right to approach and send letters to the partners of the second film, since you are not involved yourself in making the second film nor involved in the materials or elements of the second film? Well, my understanding of the Berne Convention is that I have the right to authorize adaptations. Authorizing adaptations isn't just the finished film, it's the preparation work that goes into making the final film.
minun ymmärrykseni Bernin yleissopimuksesta on se, että minun täytyisi sallia muokkaukset, eikä pelkästään koskien sitä lopullista elokuvaa, vaan myös valmistelutyötä, joka johti siihen lopulliseen elokuvaan. Selvä. Olet poistattanut YouTubesta sinun väitettyjen tekijäoikeuksesi perusteella tulevan Aeroskai-elokuvan mainosmateriaalia ja trailereita. Pitääkö paikkaansa? Is it true that you have had deleted from YouTube as for the future Iron Sky films and marketing and advertising materials such as trailers? A DMCA. Kyllä. Yeah, I've written to YouTube to ask them to look into it themselves to find out whether they feel that it's necessary to remove those videos based on the information that I've provided them. So I have a good faith reason for doing so. It's not my choice to take the videos down. That's YouTube's choice. Olen lähettänyt YouTubelle kirjeen, jossa olen kertonut heille tästä, että onko syytä poistaa näitä videoita perustuen näihin antamiini tietoihin, ja tässä on ollut ihan hyvät syyt takana. Itse en ole siis niitä videoita sieltä poistanut, vaan kertonut tästä YouTubelle. Selvä. Sitten vastaajan kirjallinen todiste 8. Eli tämä Twitter-viestisi ja siinä Iron Sky Vanguard-kuva. Niin mistä olet saanut tämän kuvan ja oletko saanut siihen käyttöoikeuden vastaan? Where did you got the photo, the picture of Iron Sky Vanguard? Did you receive the copyright or the right to use the picture? And if you did, from where? Well, if you remember, I worked on the film, and also I know all the other artists that worked on the film. I explained to them, wouldn't it be great if we had a 3D model of the Valkyrie? And they all agreed. So I made one from scratch myself and sent it to Shapeways. I adapted it because I believe I have the adaptation rights to do so. I have the know-how and the skills to be able to do it, which none of you have. And so therefore I did it. And the other guys were fine with it. I've shown it to the other guys, they're more than happy with it. Tehän muistat, että olin tässä elokuvateossa mukana, tunnen kaikki taiteilijat, jotka olivat myös mukana. Ja siksi ajattelin, että tämmöinen 3D-malli Valkyriasta olisi hieno ajatus ja kaikki olivat sitä mieltä, eli että se on. Joten tein tämän ihan nollasta, lähetin sen Shapewaysiin ja sitä muokattiin, koska minullahan on oikeus ja myös kyvykkyys muokata sitä. Muilla ei sitä ole, joten näistä syistä sen tein ja näytin tuloksen muille ja muut olivat erittäin tyytyväisiä siihen. No, puheenjohtaja tässä Beilis vastasi kysymykseen, mutta puhui tästä 3D-mallista, eli vastaajatodisteesta 10. Eli kysyin eri asiasta, mutta että hyvä, että sain kuitenkin vastauksen. So there is answer to the question as for the 3D model, which is exhibit 10 from the dependents. I was asking a question of a different topic, but it's good that we did get an answer here. Eli näytän nyt uudemman kerran tätä vastaajan kirjallista todistetta 8. Eli tämä Twitterissä lähettämäsi kuvaviesti, jossa lukee Iron Sky Vanguardin. Mistä olet tämän kuvan saanut ja onko sinulla käyttöoikeus siihen Iron Sky? That image is a render of that model. Se on tuon mallin render. The same model that I sent to Shapeways, I can render as a photographic image. Eli Shapewaysille sama malli, joka lähdettiin sinne, voin sen renderoida tällaiseksi kuvaksi, ja se on se kuva. Tarkoitatko, selitä renderointi ihan kansankieleen, mitä se tarkoitat sillä? Could you explain what rendering means in layman terms, please? Taking a photograph. Ottaa valokuva. But the computer does it. Tietokone tekee tämän. Sitten vastaa kirjallinen todiste 9.
Eli se on tämä kuva tässä. Eli tässä olette Virtual Down-yrityksen Pyry Parkkolan kanssa. Niin mitä tässä teet? Anteeksi, mitä tässä teette? Mistä on kysymys? You're here at the Virtual Down with Pyry Parkkola. So what are you actually doing there? We've made a minimum viable product, a kind of a prototype, again using the model that I made for Shapeways, because it's adapted and it's reduced in polygons. So it's a single polygon object now, and that's useful for being able to explode it, because it's just one object. So, and because it has to go into a game engine, it's Unity software, which is real, which renders real time. Rendering normally takes hours, but this renders real time. So you can't have complex models inside a game engine. You have to adapt the models in order for them to fit inside the game engine. I believe I have the adaptation rights to do that. I spoke to all the other guys that made the models. They were fine with it. We made a prototype, which is based on the principle of Space Invaders, i.e. you have a gun, some UFOs come over, you shoot them down. Tässä on tällainen minimiprototyyppi, tällainen malli, protomalli kyseessä. Sama tyyppinen, joka lähetettiin Shapewavesille, mutta tässä on mukautus siitä. Yksi polygoni on kyseessä, eli tällainen yksi kokonainen objekti, jotta kyse oli nimittäin tällaisesta pelimoottorista, mihin se meni. Ja siinä täytyy olla, siinä on renderöinti reaaliaikaisesti. Yleisesti renderöinti kestää tuntien kausia, mutta tämä on, niin, ja siinä ei voida käyttää kompleksista mallia, vaan pelimaailman varten se täytyy sopeuttaa, muokata. Ja tämä on juuri tehty, ja mielestäni minulla oli oikeus mukauttaa, muokata sitä. Ja puhuin kaikkien muiden tekijöiden kanssa, ja tämä sopi kaikille. Eli kyse on prototyypistä, jossa on tällaiset avaruuden valloittajat mukana. Siellä on aseita, joilla on mukana ufoja. And this is kind of the point of the visual effects artists being able to control their work. We can control the quality, we've got the know-how, we can do this stuff. What have you guys done with any of that work? You're not even showing it on your websites anymore. We're the ones that are using this stuff, getting it out, giving it to the fans, trying to get it out there. You are the ones that are hindering us. Ja juuri tätä varten meillä on visuaalisten tehosteiden taiteilijat, jotka pystyvät laatua valvomaan. Heillä on tietotaito, osaaminen tehdä näitä asioita, mitä te täällä osaatte tehdä. Me olemme ne, jotka pystyvät tätä käyttämään ja lähetämme tai annamme näitä faneille, ja te yritätte meitä estää tässä. Noin 10 minuuttia vielä teille kysymysaikaa, jonka jälkeen otetaan lyhyt tauko ja sitten sen jäljellä olevan ajan saatte sitten jakaa tasan jatkokysymyksille. Eli oletteko te luovuttanut Parkkolalle tämmöistä Iron Sky-materiaalia tähän yritykseen? Have you given to Parkkola some Iron Sky material to this company? He has his own. Hänellä on omansa. Voitko vastata kysymykseen? Please answer the question. What do you mean? I haven't given anyone anything. I'm using my own stuff that I've got. We're doing stuff with it. I haven't given it to him. En ole antanut mitään kenellekään. Minä käytän omaa tavaraani, mikä minulla on. En ole antanut hänelle. Oletko tässä yrityksessä omistaja, että oletko rahoittanut sitä vaikka pääomalainalla? Are you an owner in this company, or have you financed the company with a capital loan, for instance? We tried to get funding through TechEz, which required us to match the amount of funding that TechEz tried to do, and unfortunately we still couldn't get the funding. So I'm still unemployed, basically. Olemme yrittäneet saada TechEziltä rahoitusta, mutta meillä piti olla vastaava TechEzin rahaa, vastaava määrä rahaa siinä mukana. Valitettavasti emme ole saaneet siihen rahoitusta ja olen tällä hetkellä työtön. And this is what I mean. I came to this country as a skilled foreigner, hoping to use my copyright to have a future here. I will ask again, did you finance this company? I offered a loan in order for them to increase their capital in order to get the TechEz funding. I'm funding the copyright case as well.
on antanut lainan, jotta he saavat sitten pääomaa, jotta he saavat Tekesin lainan. Ja olen myös rahoittanut tätä tekijänoikeuskysymystä. Anteeksi, mikä tämä loppu oli? And what's the final part? I said I'm funding this copyright case as well. Ja myös rahoitan tämän tekijänoikeuskeisin. Selvä. Sitten kysymys elokuvan alkuteksteistä. Että ketä yleensä elokuvan alkuteksteissä on? Then about the first text, the credits at the beginning of a film. Who usually are credited at the beginning of the film? You tell me. Kertokaa te minulle. Oletteko te Iron Sky tai Director's Cutin alkuteksteissä? Are you in Iron Sky or in Director's Cut in the first text? I'm in the credits, yeah. In the director's cut, I'm in the credits twice. I'm in the credits at the top of the list of the visual effects artists, and I've got credits for being an animator as well, extra credits for being animator, although I did animation in the first film. What I'm not in the junior modelers, the trainees. I'm not a trainee. Minä olen siinä saanut krediittiä, eli siis minun nimeni mainitaan, director's cut, ja siellä olen visuaalisten tehosteiden animaattorina ja vielä erikoismainintana toisen kerran. Ensimmäinen on päättynyt. Hyvä. Olkaa hyvä. Kiitos. Kun aloitit tässä Iron Sky-projektissa, niin mitä oli jo saavutettu tai mitä oli jo valmiina? As you joined the Iron Sky project, what was already achieved or what was ready by that time? Not much. I think they'd done the trailer, which was a kind of a prototype to test the pipeline. And there was some, I think Sami Vaitanen was there in the winter, and he'd done some animatic storyboards of kind of some animated characters running and jumping onto the Rheingold, which is what they took with them to use in order to guide the filming in Australia. So those were animatics that were done by Sami Vaitanen. And that was pretty much it. The ships weren't built, nothing was built, there's no Götterdämmerung. There's maybe the Rheingold, I think, was built from Seb, but it didn't have its legs working or anything. So the whole of the Earth fleet needed building. And the Valkyrie was very problematic. It really wasn't finished until I got my hands on it for the hangar scene. And by then it was the director's cut. It was basically useless. Kelly will probably tell you about that. He complained about the models a lot. Eipä paljon. Siis traileri, joka oli tämmöinen prototyyppi, jota testattiin tätä putkea varten, oli Sami Vaittinen oli siinä talvella ja hänellä taisi olla tämmöinen animoitu kuvasarja valmiina. Ja sitten oliko sellainen luonnostyyppi, missä oli ihmisiä, jotka juoksevat ja hyppivät. Ja Rheingold ilmeisesti oli myös. Ja sitä käytettiin viitteellisenä sitten, kun mentiin Australian tekemään sitä varsinaista filmaustyötä. Eli animaatioita Sami Vaittisen taholta oli tehty, mutta eipä juuri muuta. Aluksia ei ollut, Götterdämmerungia ei ollut tehty. Niin kuin sanottu, Rheingold oli Sebin tekemänä, mutta silläkään ei ollut jalkoja, eli se ei sinänsä vielä toiminut. Ja siinä oli myös muita asioita. Valkyriaan liittyy paljonkin ongelmia, ja siitä oli tavallaan sitä ennen sitä ei ollut viimeistelty, ennen kuin minä sain sen käsiini. Ja se oli oikeastaan tällainen käyttökelvoton ennen sitä director's cutia, ennen kuin sain sen minä siihen käteni. Kelly valitti usein näistä malleista ja varmaan hän sitten puhuu asiasta enemmän itse. Täsmentävä kysymys tähän nyt väliin, mikä jäi meille vähän epäselväksi. Voisitteko täsmentää vielä sen, että mikä olisi se ajankohta, kun aloitettiin työskentelyä tässä projektissa? What was the timeline when you started to work on this project? October 2010, and then I stayed on the project from then onwards. Way past February 2012, and then the company changed its name to Troll VFX, and then I did the hangar scene for the director's cut in, I think, around October, November 2012.
lokakuun 2010 ja olin mukana aina yli helmikuun 2012. Yhtiön nimi muuttui tuossa Troll VFX:ksi ja sitten tein tuon hangaarikohtauksen Director's Cutiin marraskuussa 2012. No tähän vielä liittyen mä viittasin tähän vastaajien todisteeseen 12. Täällä on ilmeisesti siihen liittyy YouTube-video, mutta tässä nyt on tämä kuva, mikä oli linkkinä. Defenders Against 12, I think there is a YouTube video link to this, but this is not the photo of the link. Onko tässä näkyvä Moonbase nyt sitten lopullinen? Toihan on toukokuuta 2010 tuo kuva. Is this the final Moonbase? The photo is taken in May, or the photo is from May 2010. No, it's not the final moon base. There's obviously extra aspects to it. I think Kelly's team had to do a lot more work to it for the close-up shots. It kind of works off in the distance, but there's no, it's not lit up like the final scene. There's not as much detail. No. And obviously the hangar scene itself, in terms of the interior, that was an extra element to the Nazi moon base as well, and that wasn't done until 2012. So these things kind of keep evolving. They kept evolving all the way through the film. It depends on the shot. If you get close to it, you have to model more stuff to add detail. Ei, tämä ei ole lopullinen moon base. Tähän tuli lisää osia. Kelin tiimi rakensi siihen lisää ja sinänsä juuri tällaisia lähikuvia varten. Sinänsä kauempaa se ehkä vielä toimikin, mutta ei läheltä. Siinä ei ollut tällaisia valaistusta eikä näin paljon yksityiskohtia. Ja sitten tuo hangaarikohtaus, joka on sisällä, niin siihenkin oli lisäelementtiä juuri tähän natsien Moonbaseen. Ja tuo osiohan vasta oli valmis 2012. Tämä koko ajan kehittyi tämä asia elokuvan myötä ja vähän riippuen mistä kuvasta on kyse, niin se riippui sitten nyt kuinka paljon niitä lisämalleja tai lisäjuttuja tarvittiin, kun kyse oli lähiotoksista. No vielä tähän vaatimukseen tai näihin teoksiisi liittyen pyytäisin vahvistaa vielä. Me emme ole vielä käsitelleet Australian alusta. Voitko kertoa sen tekemisestä? Furthermore about your work, we haven't dealt yet with the Australian ship. Could you explain to us your input as for the Australian ship? Well, any of the ships that involved movement, animation, that was basically my caveat. That was my job to do that. And if I had to remodel or make models in order to make the animation work, that's what I would do. Most of these ships were joint works, but I would have some involvement in them in some way. Kaikki oikeastaan olivat animaatioita. Kaikki nämä alukseen liittyvät animaatiot ja liikkeet kuuluivat minun työkenttääni. Joko uudelleenmallintaminen tai mallin tekeminen, animaation työstäminen oli minun työtäni. Tietenkin aluksia tehtiin siis yhteistyössä toki ja minulla oli jokaisessa osuus. No sitten vielä tämä Rheingold-alus, sama kysymys. Yeah, the question for Rheingold. Well, yeah, the Rheingold, its legs didn't work. So they had to be animated. That happens quite a few times within the film, so it's kind of an essential thing that it has to land and its legs go up and down. So that was another aspect of the Rheingold that had to be added. Rheingoldin jalakset eivät toimineet, eli se piti animoida, ja tämä nimenomaisesti ei toiminut, koska sitä piti, kun se laskeutui, niin nämä jalat menivät ylös ja alas, se ei toiminut, joten tämä oli myös työ Rheingoldin osalta, että minun täytyi työstää. No sitten voi Valkyriestä jo mainitsit, mutta jos vielä lyhyesti Valkyrie UFOsta, niin miten sen kanssa? Valkyrie already mentioned that, but briefly about Valkyrie and the UFOs. So for the Valkyrie hangar scene, I had to get something like 200 Valkyries into that scene. And the Valkyrie was one of the first models that was made, and it was made by people that didn't know what they were doing, and it was highly problematic. So it was a question of remodeling a lot of the stuff to get it to work.
Valkyria oli tuossa hangaarikohtauksessa ja siinä oli 200 valkyriaa, jotka piti sinne luoda. Ja kyse oli oikeastaan ensimmäisistä malleista, joka oli tehty, ja mallin takana oli sellaiset ihmiset, jotka eivät tienneet, miten se tehdään. Eli varsin kompleksinen asia oli kyseessä. Ja sitä täytyy hyvinkin paljon uudelleen mallintaa, jotta se toimii. The other thing was that there was this idea that we would make further productions and the Valkyrie would have to be there. So we needed one that we could use in the future. And that's part and parcel of why I've made that one over there as well. That one actually works for pretty much everything that you need to do with the Valkyrie. Ja tässä on takana myös ajatus, että sitä käytetään myöhemminkin siinä tuotannossa, siis Valkyria oli muuallakin, joten siksi on yksi syy, miksi se oli täällä minullakin tässä mukana, että sitä voidaan käyttää kaikissa tarvittavissa kohdissa. Ja vielä varmistaisin, kuten taisit sanoakin, niin kaikkien näiden alusten osalta kyse ei ollut pelkästään aluksen laatimisesta tai luomisesta, vaan nimenomaan myös sen tekemisistä ja toiminnasta ja roolista siinä elokuvassa. As you already answered this, but it was as for all of the ships, it was not just about creating the ships themselves, but it was also about how to operate, how to make them part of the narrative in the film. Yeah, absolutely, to bring character to the ships as well, to kind of, you know, to bring them alive, to make them essential parts of the story. Juuri näin, että niitä tulee luonteenomaisia piirteitä niin, että ne tulivat eläviksi osaksi tarinaa. No sitten mennään tämmöiseen yhteen loukkausta koskevaan kysymykseen. Tiedätkö, onko Blindspot luovuttanut jotain luomaanne materiaalia tähän The Invasion-videopeliin? About the infringement, do you know whether Blindspot has assigned any of the material that you have created to Invasion game? Well, yes, I got personal contact from Reality Pump Studios by a guy called Jacek Mai, who... Kyllä, Jacek Mai-niminen henkilö on ottanut henkilökohtaisesti yhteydestä Reality Pumps-nimiseltä studiolta. Yeah, and he introduced me. He introduced himself to me via an email, telling me how much he loved my work. And hän ensiksi otti yhteyttä minuun ja kysyi, kuka on, sähköpostiksi ja sanoi, että hän arvostaa työtäni hyvin paljon. And then he explained that they'd bought the IP for all the models from the movie Iron Sky, and they were going to make a video game. Ja hän kertoi, että he ovat ostaneet kaikki IP-oikeudet kaikkeen materiaaliin Iron Sky-elokuvasta ja he aikovat tehdä siitä videopelin. And he specifically said all the models that are in the movie Iron Sky. Nimenomaan hän sanoi, että kaikki mallit, jotka olivat elokuvassa Iron Sky. And then he said that they didn't have the Gotterdammerung, and they knew that they wanted me to send them the Maya file of the Gotterdammerung. Ja hän sanoi, että heille on Gotterdammerungia ja he halusivat, että minä lähettäisin heille Gotterdammerungin Maijaa tiedostoon. So I didn't know what was going on. I didn't know who these people were or why they were contacting me. So I alerted Samuli Torsen to say that he should be careful. Some people are claiming to have the movie files. Enkä tiedä, ketä he ovat ja miksi he ottivat minun yhteyttä, joten sitten hälytin Samuli Torsen ja sanoin hänelle, että hänen pitäisi olla varovainen, koska täällä on ihmiset, jotka väittävät, että heillä on nämä tiedostot elokuvasta itsellään. And then he just replied to me and said, it's okay, I'll send it to them. Hän vastasi, että tämä on ihan ok, minä lähetän ne heille. No mikä on käsityksesi? Olisiko tämä puolalainen yhtiö pystynyt tekemään videopelin ilman tällaisia faileja tai aineistoja? What is your understanding? Could this Polish company been able to implement the video game without these files, without these materials? They could use them as a guide to they'd have to remake them, but they could easily use them as a guide or retopologize or use parts of them at least, in order, as I've mentioned before with the Valkyrie, like I did for the Valkyrie, you'd have to remake it so that it can actually render real time in a video game, so you'd have to adapt it for the video game. But they look pretty accurate from what I've seen of the video game, and they could only have done that by having the actual models. Heillä olisi ainakin vähintään käytettävissä ohjenuorana
siinä pitäisi tehdä uudelleen kyllä niitä, mutta ohjeena ja osittaisesti ainakin niitä voitaisiin käyttää, vaan niin kuin minunkin piti Valkyria tehdä oikeastaan uudestaan, koska sen piti pystyä renderöitymään reaaliaikaisesti, joten sitä täytyisi muokata vähintäänkin. Mutta aika tarkalta ne näyttävät, mitä olen nähnyt, eli kyllä siinä on ollut kaikki nämä mallit. Vielä palaan hetkeksi siihen, kun täällä vastapuolen kysymykseen luettelit VFX-ydinosaajia tai taiteilijoita, niin kysyn, kuuluvatko kaikki täällä olevat kantajat tähän ydinryhmään? As the counterparty was asking you questions, you listed out the VFX artists, so are all of the claimants to this case part of that core team? I would say so, yes. I think if you took out Seb and mine, Puru's and Kelly's and Risto's work, you know, that's enough to destroy the film. You wouldn't have a film if you took our work out of. There are other people, there's another five other people I would say the same of, but they're not part of the claim. There are kind of like junior modelers that were learning to use the software and we were kind of teaching them to do that. But you wouldn't allow a junior modeler to go near one of the assets that you really were going to put in the film, because the model is the start of the chain through the pipeline, and if that model is corrupt or is broken in some way, it can just cause chaos all the way through the pipeline. So you wouldn't let the junior modelers near the final scenes without, you know, it would be strictly controlled. They wouldn't be allowed to have to just make models and then put them in the scene themselves. That would be our. It was largely down to me and Risto to check everything, to make sure that everything was okay. So pretty much everything went through us. Siis tämä ryhmä, ja nimenomaan sitten Sevi ja minä ja Pyry ja Risto ja Kelly, jos meidän työmme otettaisiin pois, niin mitään elokuvaa ei olisi. Oli myös viitisen muutakin henkilöä tässä mukana, mutta toisin sanoen tämä oli se ydinryhmä. Ja oli myös tällaisia juniorimallintajia, mutta me opetimme heille, miten ohjelmistoa käytetään, mutta juniorimallintajat eivät saa näin arvokkaisiin osioihin tavallaan itse puuttua niin, että he rikkoisivat mahdollisesti jonkun mallin. Ja on ihan selvää, että malli, jos se rikkoutuu jossain vaiheessa, niin sitä ei voida käyttää enää myöhemmin. Eli juniorimallintajat eivät saaneet yksin esimerkiksi mitään kohtausta rakentaa. Ja minä ja Risto yleensä varmistimme asiat ja tavallaan asiat menivät yleensä aina meidän kahden tarkastuksen läpi. One good example, if Jussi did manage to get hold of the models or if he'd made any kind of basic stuff himself, you would never want that stuff that he's done in the actual final scenes, because he hasn't got the expertise to be able to model things in the right way. Esimerkiksi Jussi, jos hänellä oli malli tai hän oli tehnyt jonkun ihan perusmallin itse, niin hänen tekemäänsä mallinnosta ei koskaan käytettäisi lopullisessa elokuvassa, koska hänellä ei ole sitä asiantuntijuutta, mikä vaaditaan siihen työhön. Kiitos, mä olen käyttänyt 17 minuuttia. Vielä olisi tähän aikaa yhdelle kysymykselle. Oliko se 15:15? Minä mennään minun kelloni mukaan. Ei ole nyt tällä hetkellä. Hyvä. Sitten jatketaan niin, että onko varattu Vuorenmaalla vielä kysymyksiä. Joo, kiitoksia puheenjohtaja. Eli se on nyt sitten se tästä se 15 minuuttia. No. Kymmenen yli. Selvä, kiitoksia. Eli oikeastaan tartun tästä kollegan viimeisimpiin kysymyksiin, että sanoit, että juniorimallentajat eivät tehneet kohtauksia itse, niin oletko itse tehnyt kohtauksia? Actually, start from my colleague's last question. You said the junior modelers were not allowed to make scenes themselves, but did you yourself build a scene by yourself? Yes. Kyllä. Mitä kohtauksia olet tehnyt? Which scenes did you build? Well, everything that's on my showreel, and more. Showreel was only 2 minutes, but I've shown you the Valkyrie hangar scene. That's the whole scene. The Götterdämmerung is a kind of a whole scene. The engine room, the interior of the Götterdämmerung. I mean, none of these guys had the experience to actually get those scenes together and to animate them and to make them work. You could get some of the junior modelers to make a nut or a bolt or a kind of a, you know, a pipe or something, but even then you'd have to really check that to make sure that they hadn't got too many polygons in it, because that would affect the render time. So you really had to check everybody's work.
And I would never personally want to use students to do a professional film production, because they just don't have the knowledge to be able to do it. There's so many things that can go wrong. Kaikki on siinä minun showreelilläni. Itse asiassa sitä on enemmänkin. Tuo showreel kestää vain 2 minuuttia. Valkyrian hangarikohtaus, Kotterdammeringin kohtaus, sen konehuone, sen sisäosat. Ja en oikeastaan henkilökohtaisesti tein nämä animaatiot näihin. Ja juniorimallintajat voivat tehdä ehkä tällaisia pultteja tai putkeja, tällaisia pieniä asioita, mutta ne täytyy sitten itse kyllä varmistaa, niin että siellä ei ole liikaa polygoneja, ettei se renderöinti siitä vaikeudu. Eli kaikki täytyy varmistaa. Ja henkilökohtaisesti en haluaisi, että opiskelija tekee ammattiin tällaiseen lopulliseen filmituotantoon mitään pätkiä, koska heillä ei ole sitä lopullista osaamista eikä tietämystä asiasta. Eli tarkentava kysymys, eli ne showreelissäsi näkyvät kohtaukset, niin olet tehnyt yksin itse. So to specify the scenes in the showreel, you have done them alone and by yourself. Well, the whole visual effects is teamwork. A lot of the models that you make is teamwork. But compiling the scenes together, yeah, that's what I do on myself, by myself, compiling the actual scenes. Siis visuaalinen tiimi tekee yhteistyötä, mallit ovat yleensä tällaisen tiimityön tulosta, mutta se kohtauksen rakentaminen, yhteenliittäminen on minun työni, eli minä rakennan sen kohtauksen kokonaisuutena yhteen. Sitten näistä sopimusasioista, niin miksi teit tämän työsopimuksen tämän työssä työelämän valmennuksesi jälkeen, jos ne työskentelyolosuhteet olivat niin heikot kuin olet täällä kertonut? So why did you actually make the work agreement after this learning employment market learning period if you say that the conditions for work were so weak as you just described? Because this is Finland, and there aren't many film productions going on, and I was kind of trapped. I liked the idea of the film. I thought it could work, and I think a lot of people liked the idea of the film. But it had to be executed. We had to make it work, and I was kind of putting my hopes on being able to profit from it afterwards. So we make the film, we gain a reputation. We get the film out there, and then I've kept enough control of the rights myself to be able to build on my work in the future and to have a career here. But you guys are trying to destroy my career instead. Koska tämä on Suomi, eikä tässä maassa ole kovinkaan monia elokuvatuotantoja käynnissä tai ylipäätänsä. Ja minä itse asiassa pidin elokuvasta ja ajattelin, että se varmasti toimii. Monet muutkin pitivät tästä ajatuksesta, mutta tietenkin se täytyy toteuttaa. Mutta sinänsä ajattelin, että tässä on myös hyötyä minulle sitten tämän varsinaisen tuotannon jälkeen. Eli tätä kautta saisin mainetta sitten, kun elokuva julkaistaan, ja pystyisin valvomaan näitä oikeuksia, jotka päälle voisin sitten rakentaa oman tulevan urani, jota nyt tässä yritetään tuhota. Miksi teet sitten useita sopimuksia samoilla ehdoilla, jos nämä ehdot olivat mielestäsi huonot ja epäselvät? Why did you then ja korvaus huono. Anteeksi, sorry. Several agreements or contracts, even though you considered that they were under the same conditions, and if you considered that the conditions and the pay were poor. Yeah, there was a kind of a toxic environment around the office concerning pay. Everybody was unhappy. If you complained, and some people did, they immediately got sacked, and then they had no recourse to the law at all. They just were just sacked, and that was it. So somebody had set a precedent by sacking these people, that if you spoke out, if you did anything wrong, then you would just get the sack, and there's nothing you could do about it. Eventually, when I was at Troll VFX and I was still earning €1,800,
and I brought up the subject of a salary review and the opportunity to go through the contracts and strengthen them, then I was sacked. Itse asiassa tuolla toimistolla oli varsin myrkyllinen ilmapiiri, kaikki olivat tyytymättömiä palkkaansa. Ja tämä malli oli sellainen, että jos valitti, niin sitten sai potkut. Eikä ollut minkäänlaista laillista valituskeinoa, se oli vain potkut ja siinä se samalla oikein tehtävä sen ennakkoesimerkkinä, että jos asiasta puhuu, niin se oli sitten potkut eikä siinä voinut mitään tehdä. Sitten kun olin Troll VFX:llä, sain sen 1800 euroa kuussa palkkaa. Ja sitten kun otin esiin tällaiset palkkaneuvotteluissa ajatuksen siitä, että voidaan vahvistaa tätä sopimusta, niin sitten minä sain potkut. Millä perusteella tämän Directors Cutin tai Dictators Cutin versiossa saatiin käyttää sinun tekemiesi elementtejä ja elokuvan osia ja muokata niitä? On what grounds were they able to use in Dictators or Directors Cut the elements that you have created yourself or parts that you had created? And also adapt them. Sorry, what do you mean? The parts that I made for the director's cut. Eli osa, jonka tein sitä director's cuttia varten, vai? It's all part of the same film, isn't it? Tämähän kaikki kuitenkin on osa sama yhtä kokonaiselokuvaa, eikö niin? Nehän on kaksi eri elokuvaa. Täällä on teidän asiamiehenekin ilmoittanut, että ne ovat eri mittaisiakin. These are two separate films. Your attorney as well has said that they are of different lengths as well. Eli kysymys, millä perusteella tekemäsi materiaalia ja elementtejä käytettiin ja muokattiin Director's Cut -elokuvassa? So on what grounds was the material elements that you produced being used and modified in Director's Cut? Under the same grounds for the first film, this was the Iron Sky project, wasn't it? Samalla perusteella kuin ensimmäinenkin filmi, tämähän oli siis Iron Sky project. This was the Iron Sky film. Basically what happened was we ran out of time. We had a deadline for Berlin Film Festival and we wanted to put all these extra scenes in. They're in the storyboard, but there just wasn't the time. And so if we were going to put those scenes in, we would have missed the deadline for the Berlin Film Festival. So they made a director's cut as a bit of an afterthought, and I think you can only sell it from your office or something. You haven't got distribution outside of Finland or something. Itse asiassa tämä Iron Sky -filmi, siinähän aika alkoi loppumaan kesken, koska aika oli nimenomaan, että se on Berliinin filmifestivaaleilla valmis, ja sitten nämä extra kohtaukset piti laittaa, koska aikaa ei ollut, niin sitten tähän Director's Cutin, koska sinne ei ehditty sinne, koska varsinainen aika loppui Berliinin filmifestivaaleille. Ja siksi tämä Director's Cut tuli ehkä ilmeisesti tämmöisen jälkiajatuksena, ja olen ymmärtänyt, että sitä voidaan myydä ainoastaan täältä toimistolta, eli siis sillä ei ole jakelijaa Suomen ulkopuolella. Yeah, I think in actual fact there was a guy that was working on the ships, as in the boats in the water around New York. And that was going to make it into the film, but his parents died apparently, and so he had to leave the project. He was some French guy, I can't remember his name, one of Kelly's team. Ja muistan, että oli yksi tällainen mies, joka tehtävänä oli tehdä ihan aluksia, jotka olivat veressä New Yorkin edustalla, ja tämä piti päätyä elokuvaan, mutta sitten hänen vanhempansa kuolivat ja hän lähti pois projektista. Ranskalainen mies, en muista hänen nimensä, hän oli Kellyn tiimissä. Lyhyt kysymys, johon voi vastata kyllä tai ei. Eli oletko tehnyt mitään materiaalia tai elementtejä Iron Sky 1 ja Director's Cutin eli jatko-osiin, eli the Coming Race -elokuvaan tai The Ark-elokuvaan? Short question, you can have yes or no answer this one. Have you done any material, any elements to sequels of Iron Sky 1 or Director's Cut, meaning The Coming Race or The Ark? Well, I can see that the Schwartz Sun is in the trailer, and I'm the Nazi moon base. So, as a narrative element, the Nazi moon base is part and parcel of what myself and other people of this
who have made the application to this court have done. And you've definitely used the Nazi moon base as a major plot within the sequel, both interior and exterior. Tämä moon base on narratiivinen elementti, jonka minä ja muut tässä oikeudenkäynnissä mukana olevat tahot on luonut tai tehnyt, ja te ehdottomasti käytätte natsien moon basea tässä juonessa. Voisitko ymmärtää tämän kysymyksen oikein? Eli oletko tehnyt nimenomaisesti The Coming Racein tai Ark-elokuviin mitään materiaalia? Voitteko vastata tähän kysymykseen nyt suoraan kyllä tai ei? You need to answer the question directly, yes or no. Have you done any material elements to The Coming Race or to the Ark? I haven't been employed to do anything, but I don't know what's being used. If you've passed on the files like you did to Reality Pump Studio, I get the impression that you've passed them on to Pixamondo, and I tried to warn them not to get involved because I didn't want them to suffer this, to get a bad reputation through all of this. Minua ei ole palkattu tekemään mitään, mutta en tiedä onko käytetty jotakin materiaalia, onko tiedostoja annettu niin kuin tuolle. Name of the person for the public company? A Reality Pump. Reality Pump Studiokselle. Ja olen varoittanut, name of the second company? Pixamondo. Pixamondo, ja etteivät he lähtisi tähän mukaan, koska en halua, että heille tulee paha maine. I've got enough reason to suspect. Puheenjohtaja, anteeksi, viimeisen vastauksen perusteella mä haluaisin kysyä, kun hän mainitsi Pixamondon. Mä haluaisin häneltä kysymyksen, että kuinka monelle tämän The Coming Race tulevan elokuvan yhteistyötaholle hän on lähettänyt tekijäoikeuksiin liittyviä sähköposteja. Nyt tuli tässä Pixamondo esiin. Sen takia pyytäisin tarkentavan kysymyksen. I'm asking the right to ask for the question because you mentioned the last answer, Pixamondo. Mm-hmm. So I'd like to ask you, to how many partners of The Coming Race film have you sent an email concerning copyrights? Well, whoever I feel that is in danger of infringing those rights, I think that's what you do with copyright, isn't it? You try to warn people first before you take action. Kaikille sellaisille taholle, jonka olen kokenut olevan tässä vaarassa tässä loukkausasiakysymyksessä, jotka liittyvät tekijänoikeuksiin, eli ensiksi tavoitteena on varoittaa ennen kuin mitään toimenpiteitä tulee. Saisiko numero? Määrä? Can we have a number? Amount? What do you mean? The number of people I've contacted? Montako ihmistä? Kyllä. Exactly, yes. Well, I've contacted ihmisiä ja yrityksiä. Persons and companies as well. Well, there's Reality Pump Studios. Reality Pump Studios. There's Pixamondo. The people in Pixamondo are Chris Maeles. I don't know what his name is. Pixamondo is Chris Maeles, en ole varma siitä nimestä. I didn't answer Jacek. But I believe that I've contacted their Reality Pump Studios again to warn them that you guys don't have a license to give to them. Jacekille en vastannut, mutta otin uudelleen yhteyttä Reality Pump Studiosille ja sanon, että ei ole. SF Studios, because I'm worried that they haven't seen the chain of title yet, and you might have some document within their documentation to avoid them looking to see for themselves whether the rights are there. So I'm trying to. En usko, että he ovat välttämättä nähneet tämä chain of title ketjua, ja voi olla todeta asiakirjoja, että on. This is the point of copyright protection. We are supposed to maintain control. Mitä muita näitä? Ei nyt tätä selostusta, vaan muita yrityksiä vielä. I need that explanation, but for the company names, other companies or names. Well, those are. Off the top of my head, I can't think of anything else. Näin häkkiseltä ei mitään tule mieleen. YouTube. Well, didn't we cover that? That was the DMCA. But again, it's down to them to decide. Sehän käyt jo läpi DMCA ja sittenkin hehän tekevät sen päätöksen. You have to do something if you feel that your rights are being abused.